Heissan heissan kaikki FutuCastin kuuntelijat. Mun nimi on Isak Rautio. Täällä istuu taas William von der Paalen mun kanssa. Moi. Moi. Tällä kertaa meillä on vieraana Karle Hurtig. Mä en tiedä, mihin tittelin Karle Hurtig liittäisi. Ei sitä tarvi ehkä. Pötköttelijä. Oli hänen omat sanat. Niin, joo, pötköttelijä Karle Hurtig. Kuuluisa pötköttelijä primus. Tämä oli mun mielestä jännä jakso, koska tämä oli ensimmäinen kerta, kun meillä ei ollut mitään semmoista keskusteluselkärankaa. Me yleensä tehdään semmoinen aihelista suunnilleen. Sitä harvoin niin kuin kuuntelijan näkökulmasta huomaa. Niin. Ja aika harvemmin nykyään sitä joutuu edes seuraamaan, mutta niin. Se on semmoinen backup plan, että jos niin kuin keskustelu ei etene tai unohdetaan mitä pitää sanoa, niin siihen niin. Voi palaa. Mutta tässä ei ollut mitään sellaista, me vaan alettiin puhumaan. Niin. Tämä on ehkä aidoin podcast tietyllä tapaa, mikä ollaan. Niin, siis arvaa mitä, se meni aika helvetin hyvin. Joo. Tämä jakso. Meni todellakin hyvin. Siis tämä on semmoinen, puhuttiin paljon siis siitä, kun Karle on hakemassa eduskuntaan ja RKP-riveissä. Ja puhuttiin siis paljon siitä, että miten politiikkaa pitäisi ylipäätään uudistaa, miten politiikan teko tai tekeminen tällä hetkellä, mikä siinä on pielessä. Ja tämä meni semmoiseksi villiksi niin kuin, spekuloinniksi aina välillä, mikä on tosi siistiä niin kuin semmoisen keskustelun kannalta. Mutta vaikka se ei ole semmoista niin kuin puhdasta asiajuttua asiasta toiseen, niin aina siellä löytyy joku niin kuin mielenkiintoinen agentti, josta voi saada jotain uutta. Ja ehdottomasti varmasti tulee uusia ajatuksia ainakin, ja se nimenomaan. Vähän haastaa sitä olemassa olevaa ajatusmallia. Niin kuunnelkaa, tämä on suhteellisen pitkä, mutta silleen rento keskustelu. Ja niin kuin aina, niin meidät löytää Twitteristä ja muista somekanavista kanssa. Ja käykää tilaa ja arvostelemassa. Kuulijamäärät kasvaa koko ajan. Tämä on tosi siistiä kyllä. Ja nyt meillä on myös nettisivut olemassa, niin löydätte meidät netistä. Siellä on lisää tietoa kanssa. Kyllä. Joo, mutta ei kai sen kummempaa. Mennään kuuntelemaan pötkötteriä. Karle Hurtigia. Moi kaikki FutuCastin kuuntelijat. Tästä täällä on Isak Rautio erittäin epäluonnollisesti aloittamassa podcast-jakson. Tämä on tosi teennäinen tämä tilanne aina, kun joutuu niin kuin aloittamaan keskustelun tyhjästä. Mut se meni aika hyvin, Vili, vai mitä? Niin, aina... se ei ole ikinä mennyt vielä mun mielestä hyvin, mutta se on silleen outoa, koska tässä on yleensä kuitenkin jo keskustelu ollut käynnissä varmaan 5-10 niin, minuuttia. Se pitää aloittaa uudestaan. Sitten pitää niin nolla täällä tulee käyntiin. Hyvä flow, niin. Ja sitten jossain vaiheessa pitää keskeyttää sille, että nyt me aletaan oikeasti puhumaan, vaikka me ollaan oikeasti puhuttu tosi hyvin 10 minuuttia tässä aikaisemmin. Mutta ei sitä ole käynyt silleen, kun sulla kävi silloin, kun sä aloit tekemään sitä toista podcastia. Sulla oli mitä te puhuitte 10 minuuttia, sä unohdit niin, painaa sitä punaista nappia. Joo, mulla on Andre Wikström vieraana ja 10 minuuttia heitti jutella. Ja siis se huono juttu siinä oli, ehkä sanotaan, että meillä on vieraana täällä Karle Hurtig, tervetuloa. Moi. Nyt kun mut on esitellyt, mä voin sanoa, mä oon tehnyt kerran 2,5 tuntia podcastia huomatakseni, että rekki ei ollut päällä. Ilman, että se olipa, okei. Okay. Sitten molemmat oli aika paskana siitä ja sitten me tavattiin 2 viikon päästä uudelleen ja tehtiin uudelleen. Musta tuntuu, että siitä tuli parempi tokalla kertaa. Ai niin, mutta kuitenkin teitte se uudestaan. Niin me tehtiin se uudelleen. Okei. Okay. Mutta ei heti putkea kuitenkaan uudestaan. Ei, piti niinku kerätä silleen itsetunnon rippeitä pari viikkoa. Niin itse sen jälkeen, että niin. Mä en enää ikinä tee podcastia. Niin, mutta mitä Andre Wikströmin kanssa joudut tehdä samat läpät uudestaan vaan? Ja... Niin, siis se oli vähän säällittävää, koska me oikeasti puhuttiin samoista aiheista, mikä samalla tavalla se 10 minuuttia. Ja sen katseesta huomasi, että miksi sä et voi vaan aloittaa uutta keskustelua. Just niin. Jep. Moi, sä oot täällä vieraana. Kiitos muuten yhteydenotosta. Sä oot ensimmäinen virallinen vieras, joka on niinku oikeasti ottanut yhteyttä meihin ja buukannut tavallaan meidän kautta. Tänne. Niin, mä buukkasin itselleni haastattelun. Itse on myönnetty. Niin. Ei, kun pointti oli se, se oli tosi kiva. Se oli tosi, tosi kiva. No hyvä, että se tuntui teistä siitä, mutta että mun pointti on se, että tulevaisuudesta yleisesti puhutaan liian vähän. Mm. Me ollaan liian vähän tulevaisuusinnostunut kansa. Ja niin. Mä en tiedä, päteekö tämä pelkästään Suomeen vai onko tämä yleinen länsimainen tämmöinen niin kuin joku stagnaation ja flekmaattisuuden tila. Mutta mä kuulen ihan liian, super liian vähän niin kuin puhetta tulevaisuudesta. Niin, totta kyllä. Ja se mitä kuulee on niin kuin aika negatiivista, mitä mekin ollaan puhuttu aika paljon täällä. Että... Joo, ja sitten mä oon vasta viime vuosina jotenkin haavahtunut siihen, että jos miettii vaikka skifiä, niin kuinka iso osa kaikesta kirjoitetusta ja
tuotetusta skifistä on pelottavaa skifiä. Niin. Kuinka vähän me fiilistellään niin kuin tulevaisuutta silleen positiivisten maailmankuvien kautta? Mut moni lähestyy mun mielestä skifiä just sen takia, että se on jännittävä ja pelottavaa. Ja se ei ole kaikille lamaannuttavaa, se, että se on pelottavaa. En mä ajattele, että se on mullekaan lamaannuttavaa, mutta että kun siitä tuli vähän niin kuin sellainen kauhun alagenre niin tietyllä tavalla, niin sitten mä vaan koen, että ihmisten maailmankuva voisi olla optimistisempi yleisesti, jos meillä vaikka olisi yhtä paljon positiivisia tulevaisuusfiilistelijä kuin mitä meillä on skifi-pelotteluja. Ja esimerkiksi jostain keinoälystä on viime vuodet puhuttu vaan silleen, että se on joku saatanan T-tonni, joka tulee niin ja ampuu meidät kaikki. Nimenomaan. Joo, joo. Siis jos se ei tapa meitä, niin se vie kaikki työpaikat tai niin tappaa meitä vain suorasti. Mutta on tämä on mun mielestä universaalimpaa kuin vaan tämmöinen niin kuin suomalainen joku on, on. Joku essenssi. Totta. Mutta siis, mut mä oon siitä samaa mieltä, että jotenkin, että tämä nyt ei vaan muutenkaan, niin kuin oma-aloitteisuus on tavallaan niin kuin kaksipiippuinen juttu Suomessa. Että, niin kuin, totta kai oma-aloitteisuutta tiettyjen raamien sisällä arvostetaan tosi paljon Suomessakin, niin kuin, se on vähän semmoinen niin mantrakin mitä, mutta kuitenkin oma-aloitteisuus, sille löytyy tosi niin kuin paksu raja, missä se on hyväksyttävää. Joo, ehkä mullakin olisi voinut olla kynnys olla yhteydessä niin kuin siis silleen, koska mä jotenkin koen, että mulle on ehkä vähän vaikeaa semmoinen niin kuin varmaan kaikki mun lapsuuden kaverit on silleen, että mitä vittua selittää, mutta että mulla on ehkä niin kuin vähän silleen vaikea tunkea itseäni paikkoihin. Niin. Vaikka eduskuntavaalien ehdokkaana, niin en mä ole hirveästi niin kuin silleen törkkinyt itseäni minnekään. Mutta nyt, jos sanotaan viimeisestä 5 vuodesta, kun no mä oon ollut 8 vuotta nyt yrittäjänä, viime vuoden 9 kuukauden työkokeilua lukuun ottamatta, joka päättyi epäonnistuneena ja palasin takaisin yrittäjäksi. Mutta sitten yrittäjyydestä viimeiset 5 vuotta mä oon tietoisesti pyrkinyt maksimoimaan tyhjän tilan määrän. Et mitä nopeammin mä teen mulle vastuussa olevat työt, niin sitä nopeammin mä pääsen pötkötteleen. Ja sitten pötköttelystä on tullut mulle niinku selkeästi tehokkain työkalu kaikkien ongelmien ratkaisuja muuhun. Mutta sitten pötköttelyajasta taas musta tuntuu, että mä oon käyttänyt varmaan leijonaosan silleen tulevaisuuskelojen miettimiseen. Miten mä näen tulevaisuuden, mitä mä näen mahdolliseksi, mitä kaikkea mä näen meidän nykyisessä kulttuurissa, jotka otetaan itsestäänselvinä tai annettuina tai muuttumattomina asioina, ja mitä mä voin kuvitella muuttuvan. Ja sitten kun teidän podcasti on tässä jossain viimeisen vuoden aikana tai jotain tullut mun radarille, niin sitten mä oon, niin kuin aikaisemmin on tullut jo se ajatus, että noi tekee podcastia, mä tiedän minkälaista on tehdä podcastia, ja niin kuin sinne halutaan juttuja, sitten mä olin silleen, että no, mä nyt oon käyttänyt aika paljon aikaa, että mä oon amatööritulevaisuustutkija. Niin sitten, että jos mulla on niin omat tulevaisuuskelat, niin mä ainakin tarjoan niitä, että, niin kuin, että täällä on ilmaista sisältöä. Todellakin, siis mielellään. Ja tää on niin kuin, tää on, ainakin mitä sinä, jos sen voi nähdä sille idealistisesti, että tää on osa sitä, tää on osa semmoista niin kuin, mitä sanoisin, semmoista niin kuin pitkää maratonia, mikä niin kuin teknologia tai yhteiskunnan eri osa-alueiden kehitys tapahtuu niin nopeasti nykyään, mutta sitten ihmiset puhuu siitä, että ihmisten tietoisuus tai ihmisen käsitys ympäröivästä maailmasta ei kehity samaan tahtiin. Niin tämä on tavallaan niin kuin kompensoimista siitä. Totta kai me ymmärretään, että meidän niin kuin panos on rajallinen, koska tämä on vain yksi podcasti. Joo, mutta on silti mun mielestä merkityksellinen, että se ei ole suoraan mitattavissa siihen kuulijamäärä. Niin, se ei ainakaan turha. Ja sitten musta tuntuu, että ton kanssa, että me puhutaan tulevaisuudesta, mutta reagoidaan siihen tosi vähän. Niin. Niin kuin siis sillä tavalla, että me puhutaan tulevaisuudesta, me puhutaan innovaatioina, jotka on tullut, mutta meillä on niin valtavasti rakenteita, jotka haluaa tehdä parhaansa niillä, mitä on jo. Niin. Niin kuin sillä teknologiaa, niillä työresursseilla, kaikella sillä, mitä on jo, ja ollaan hirveän jotenkin vastentahtoisia luopumaan mistään, niin sitten se tulevaisuus, musta tuntuu, että sitä tulevaisuuden potentiaalia pakkautuu koko ajan meille niin kuin huomiseen. Ja sitten meidän kulttuuri on niin hidas muuttumaan, että me voitaisiin nyt silleen räjäyttää tosi isoja asioita, jos me niinku niin pitäisikin aika kohdalla. Niin, mä oon ihan samaa mieltä, pitäisi räjäyttää tosi paljon asioita, mutta että jos tulevaisuuteen suhtauduttaisiin mahdollisuuksien, ei uhkien kautta. Joo, niin jouduttiinko nyt johonkin blacklistille, FBI blacklistille, kun me puhuttiin, että pitäisi räjäytellä asioita. Katsotaan. Yksi juttu vielä mä haluan kysyä, mua kiinnostaa, ja tää on ehkä yksi aihe, niin kuin ikkuna siihen aiheeseen, mistä me varmaan puhutaan tänään aika paljon, mutta sä oot siis, no sä oot myös yrittäjä, niin kuin sanoit. Mutta sä oot nyt valinnut, sä oot RKP:n ehdokkaana seuraavissa eduskuntavaaleissa, eli siinä on siis se implikaatio, että sä pidät vielä poliittista vaikuttamisesta tärkeänä osa-alueena, koska moni ei enää pidä sitä niin itsestäänselvänä. Moni lähtee nimenomaan yrittäjäksi, jos hän haluaa muuttaa maailmaa näkyvää. Joo ja ei. Siis sillä tavalla, että kyllä mulla on ollut viime vuosina vähän niin kuin hankalaa motivoida itseni äänestämään. Mä oon tosi turhautunut politiikkaan.
Ja mä myös uskon siihen. Mä en tällä hetkellä näe hirveästi Suomessa yrityksiä, jotka olisi oikeasti kiinnostuneita muuttamaan maailmaa sillä tavalla kuin missä mä sen potentiaalin näen, koska se todellinen maailman muuttaminen vaatisi nykyisistä mittareista luopumista ainakin hetkeksi. Jep. Ja meillä ei ole yrityksiä, jotka uskaltaa sanoa, että me saatetaan tehdä seuraavat 6 kuukautta tai 18 kuukautta turskaa, koska me lähdetään maailmaan, joka ei ole vielä valmis. Ja meiltä puuttuu niitä yrityksiä. Niin joo, mä oon täysin samaa mieltä siitä, että esimerkiksi joku Kesko tai S-ryhmä voisi, ne on tehnyt jo sitä, että ne on tuonut kasvikset sisään tuloaulaan, niin kuin jos puhutaan isoista marketeista, niin sehän vaikuttaa lihankulutukseen suoraan, kun ihmiset niin kuin täyttää ostoskärrynsä jo kasvisosastolla, niin sitten sinne tulee vähemmän lihaa. Mutta että jos miettii yrityksen potentiaalia maailman muuttamisessa siinä, että miten kaupat vois vaikka vähentää lihavalikoimaa, nostaa omaehtoisesti lihan niin kuin ulosmyyntihintoja alkaen tarjota vaan vaikka niin kuin silleen eettisempien tuottajien lihatuotteita ja niin edelleen, että se yritysten potentiaali maailman muuttamiseen on vielä tosi paljon rajattu. Mutta sitten taas kun kaikki, mun mielestä me ehkä laiminlyödään politiikkaa siinä, että eihän politiikka ole pelkästään lain ja asetusten säätämistä, politiikka on myös meidän korkeimman tason julkista keskustelua. Ja politiikassa puhutaan mun mielestä tosi vähän tai ihan hirveästi liian vähän muusta kuin päivän poliittisista asioista. Politiikan pitäisi olla myös se paikka, missä me puhutaan siitä, että minkälaista maailmaa me halutaan, mikä me nähdään mahdolliseksi, mitä me halutaan kyseenalaistaa, mitä me halutaan runnoa, missä me nähdään potentiaalia. Niin mulle on ehkä itselle tärkeämpää se, että mä yritän omalla poliittisella vaikuttamisellani muuttaa politiikkaa kuin maailmaa, koska mä ajattelen, että se politiikka pitää muuttaa ensin. Niin. Tässä me ollaan puhuttu, me ollaan tehty nyt viime aikoina tämmöisiä vaalipodcasteja suurimpien puolueiden kanssa. Melkein kaikki tullut, katsotaan jos saadaan kaikki, mutta nimenomaan puhuttu lopussa siitä että miten se niin kuin itse politiikkaa pitäisi päivittää aika rajusti, että se on niin kuin sitä tehdään. Onko kellään ollut keloja siitä? No on siitä ollut keloja, mutta mä en lähde vielä arvostelemaan. Jotain oli puhunut siitä, että pitäisi tehdä tämmöinen, mikä se termi nyt on, mä oon tosi huono näiden kanssa, mutta joku tämmöinen niin kuin komi, että pitäisi niin kuin, perustaa tämmöisiä komiteoita, tiettyjä niin kuin hallituskauden meneviä. Niin, tiettyjä lakiehdotusten ympärillä tai jotain. Mutta toikin ajattelu perustuu siihen, että meidän politiikan perusrakenne pysyy täysin samanlaisena kuin se on nyt. Niin. Se ei ole lähtenyt, sanotaanko, niin villiin semmoiseen, tai se ei ole lähtenyt niin kuin muuttumaan niin rajusti kuin se olisi pitänyt. Risso Silsmaa kävi kanssa tässä podcastissa, hän ehdotti esimerkiksi, että ei voi tulla valituksi uudestaan kuin vasta niin kuin 8 vuoden päästä. Niin, että siinä on semmoinen välipomppukausi. Niin, että se joudut tekemään niin isoja päätöksiä niin pitkällä tähtäimellä. Toikin perustuu nykyiseen järjestelmään. Järjestelmä on perustettu 1906, ja sen jälkeen on keksitty muun muassa internet. Ja sitä järjestelmää ei kyseenalaisteta millään tavalla. Joo. Se on mun mielestä ihan ja se on se, mitä me ollaan niinku haettu tavallaan tuolla kysymyksellä, mutta kukaan ei ole tavallaan oikein lähtenyt niin taas siihen, että miten sitä koko järjestelmää voisi päivittää. Voidaan mennä siihen kohta, mutta niinku ihan samalla tavalla kuin kaikkia muitakin rakennelmia, mitä meillä on. Meillä on keskuspankkirakenne, meillä on keskitetty koulutusjärjestelmärakenne, meillä on tuomioistuimia. Meillä on kaiken maailman tämmöisiä asioita, jotka kaipaa nykymaailmaan varmasti niin kuin päivittämistä. Mutta musta tuntuu, että meidän päivittämisen ja kehittämisen kulttuuri perustuu niin yrityksissä kuin yhteiskunnallisellakin tasolla siitä, että ensinnäkin meidän vertailukohdat on aina menneisyys ja muut toimijat. Että me verrataan meidän maan toimintaan, että meillä on asiat, tasa-arvoasiat paremmin kuin Puolassa ja paremmin kuin 70-luvulla. Ja yritykset vertaa muihin yrityksiin ja siihen, miten tilanne oli 3 vuotta sitten. Mutta meiltä puuttuu ihan sikana keskustelua, jossa nykytilannetta niin kuin verrattaisi siihen, mikä on paras kuviteltu malli. Niin. Et jos tulisi apokalypsi ja kaikki järjestelmämme tuhoutuisivat ja lähdettäisiin rakentamaan nollista uusia yhteiskuntarakenteita, niin sitä keskustelua saataisiin käydä aika pitkään ennen kuin joku ehdottaisi, että tehdään iso kivinen talo, jonne tulee 200 ihmistä. Mm. Niin. Niin tämä on Mars-hypoteesi, että jos tekisin maailman uudestaan Marsiin nyt, niin minkälaisen maailman tekisit? Niin, ja tai, niin kuin ihan yksittäisistä laeistakin, tätä ei tietenkään voi tehdä, koska se vie liikaa aikaa, mutta niin kuin, että päivittelisi aina joka 50. vuosi, niin otetaan tämä niin kuin lakipykälä esille keskustelu, että miksi meillä on tämä laki, sitten niin kuin uudelleen perustella se. Mutta ei se mun mielestä, niin kuin, että sekin, että se veisi liikaa aikaa ja se ei ole mahdollista, perustuu vain ja ainoastaan nykyiseen järjestelmään. Mitä jos meidän poliitikon ammatti tulevaisuudessa olisikin niin, että ihmisen poliittinen aktiivisuus kohdistuu niihin asioihin, joista se on kiinnostunut, eikä niin, että se on yleistehtävä, jossa se vastaa kaikesta poliittisesta päätöksenteosta. Niin. Että jostain Kuusamosta hakee joku jätkä eduskuntaa siksi, että se on huolissaan jonkun läheisen joen harjuskannasta. Ja sitten se päätyy päättämään kaikesta.
Ja se voi olla monessa asiassa asiantunteva, mutta ei se ole kenenkään etu, että se päättää kaikesta. Eikä se ole kenenkään etu, jos mä pääsen eduskuntaan, että mä päätän kaikesta. Mulla on tietyt asiat, joista mä oon innostunut ja kiinnostunut. Ei mua kannata laittaa päättämään kaikista asioista. Se on ihan mahdoton tietää tarpeeksi ja innostua. Siis kun varmaan niin. Ja katsoa niin kuin äänestysprosentteja niin kuin myös eduskunnan sisällä johonkin lakialoitteeseen, niin eihän kaikki äänestä. Niin. En mä tiedä, johtuuko siitä, että kaikki ei paikalle vai eikö kaikkia kiinnosta, vaikka kaikki tiedä. Ja jokaisessa niissä asiassa, jossa on vähän äänestämistä, niin jossain se järjestelmä ulkopuolella on tosi paljon ihmisiä, jotka tosi paljon haluaisi osallistua siihen keskusteluun. Mm. Onko täällä suomalaisen koulujärjestelmä tämmöinen niin kuin piilo by effect? Et koska siis Suomessa, niin kuin Suomessa ylistetään sitä, että täällä on niin kuin paljon välitunteja ja vähän niin kuin koulussa käytettyjä duunitunteja, mikä on niin kuin tosi hyvä, koska sehän antaa lapsille aikaa miettiä ja niin kuin oikeasti sulatella asioita. Mutta sitten toisaalta niissä maissa, missä oikeasti joudutaan niin kuin lapsista asti orjatyöhön, niin sitten sä oot tottunut siihen orjatyöhön. Ja sitten sä oot vaan sit sä koko ajan grindaat sun arkipäivässäkin. Ei tule sellaista niin kuin vaihetta. Sitten toi on niin kuin mitattava tehokkuus. Niin. Koska en tiedä, onko. En tiedä, onko tässä mitään perää. Ja siis kyllä mä ajattelen, että jos niin kuin miljoona apinaa laitetaan tekemään miljoona tuntia tehtaassa töitä, niin siitä saadaan miljoona yksikköä jotain. Niin. Mutta että jos niistä miljoonasta apinasta vaikka puolet käyttää 500 000 tuntia siihen, että ne miettii, miten ne sen työn tekee, niin mä väitän, että ne loppuyksiköt voi olla suurempia. Mutta että se ongelma meidän tämänhetkisessä tilanteessa on, että meidän mittarit on niin saatanan lyhyitä. Me katsotaan seuraavaa 3 kuukautta, niin. Me katsotaan juoksevaa kassakautta, me katsotaan jopa, niin kuin meillä on yritysten johtajia, joita mitataan tämänhetkisellä kassatilanteella. Hmm. Niin miten sä teet minkäänlaista kulttuuria muuttavaa kehitystä, jos et saa hetkeksikään valmis luopumaan voitosta? Tosi sisäänpäin suuntautuneena kaikki ne mittarit. Niin. Ja niin kuin silleen, että niissä täytyy olla, että niiden pitää olla silleen niin kuin kouriin tuntuvia. Että se on ihan sama, että onko se mittari oikea tai kertoo, onko se mittari oikeasta suunnasta, mutta se voidaan laittaa Exceliin ja sitä voidaan tarkistaa ja sitä voidaan mitata. Niin. Mä oon tehnyt 20 vuotta enemmän tai vähemmän mainosalan kanssa töitä. Mä aloin silloin junnona tekemään graafista suunnittelua ja sitten mä oon niin kuin mennyt lähemmäs jotain. No nyt mä ehkä teen eniten niin kuin silleen yritysstrategiaa tai liiketoimintastrategiaa, joka sitten jalkautuu. Mutta mä oon ollut niin kuin markkinointiviestinnän kanssa tekemässä aika pitkään. Mutta siellä mä kävin nyt 9 kuukautta muilla töissä, mainostoimistossa töissä, niin mä huomasin, että siellä suurin kiinnostus on siinä, että asiat on mitattavia, ei se, että ne on toimivia. Niin, se on kaiken yritystoiman lähtökohta. Aina kun sä myyt jotain jollekin, niin sut pyydetään niin kuin ensinnäkin, että mitkä on mittarit ja mitä sä mittaat, sitten tehdään tavoitteet ja sitten sitä projektin lopputulos mitataan tavallaan mittareiden ympärillä. Ja kukaan ei kysellä tätä, koska tämä on se käytäntö, millä me myydään, se on aina tapa tehdä kauppaa tällä hetkellä. Ja kommunikaatio ainakin selkeä. Niin, siis kun toihan on silleen saksalainen ajatus, niin. Toi on saatanan turvallista. Niin. Ja sitten kun tohon yhdistää sen, joka on mun mielestä tosi upea sanonta, että Suomessa kukaan ei ole saanut potkuja tehdä samaa kuin edeltäjänsä. Mistään positiivista. Jos sä teet yhtä hyvin kuin sitä, mitä se sun edeltäjä teki, niin sit sä pärjäät. Niin. Ja ei silleen, että saksalaiset tekisi kaiken päin helvettiä. Kyllä ei, saksalaiset tekee paljon asioita hyvin, niin. Mutta se lähtökohta siitä, että asiat on... Niin. Niin ja tuskin mitään räjähtävää innovaatiota syntyy sillä, että me seurataan vaan niin kuin lyhyen ajan ja niin kuin turvallisia mittareita, eikä yritetä uskalleta tehdä mitään. Et se on varmaan ihan totta. Mulla oli tosi hyvä keskustelu tästä asiasta. Mulla oli toi Sarasvu oli joskus mulle radiossa vieraana ja sitten se oli telkkarissa. Mikä silloin kun mä tein Radio Helsingille sitä kaikkea saa kysyä -ohjelmaa, joka oli semmoinen keskusteluohjelma. Ja sitten mulla oli TV2:lla silloin mulla oli se Kaarlemaailma -keskusteluohjelma ja Sarasvu oli vieraana siinä myös. Ja sitten meillä on tullut semmoinen vähän niin kuin etäinen tuttavuus kautta ystävyyssuhde. Niin sitten mä tuskailin oman yritykseni ja asioiden kanssa tuossa muutamia viikkoja sitten, ja mun ongelma viime vuosina on se, että mä en osaa tuotteistaa omaa tekemistäni, koska mun ajatus on se, että ei ole ongelmaa, johon mä väittää, että mulla on joku yleispätevä ratkaisu. Kun mä koen, että joka ikinen ongelma ratkaistaan about eri tavalla. Ja sitten mä soitin Sarasvuolle ja tuskailin sitä ongelmaa, ja sitten mä sanoin silleen, että kun mun pelko on, että jos me kaikki asiat konseptoidaan ja workshopataan ja tehdään niin, että asiakas ostaessaan tietää, mitä se saa, niin me suljetaan hirveä määrä luovuutta pois ja niin kuin tietyllä tavalla suljetaan polkuja, mihin se prosessi voi mennä. Ja sitten se oli siitä tosi innoissa, että toi on totta, että tuossa mä oon samaa mieltä, että mä itsekin niin kuin koko ajan toimin maailmassa ja tuen sitä, että me tehdään mitattavia ja ennakoitavia ja kaikkea muita, mutta tuossa sä oot oikeassa, että me leikataan sillä luovuutta ja asioiden, uusien asioiden syntymistä. Se on ihan totta. Tota pitäisi ajaa pieni tämmöinen plugi tänne meidän yritykselle ensimmäistä kertaa varmaan ikinä, mutta mekin tehtiin nyt tässä isolle valtiolliselle toimijalle just semmoista projektia, missä ainoana tarkoitus oli tämmöinen älykäs norkoilu. Eli se
Se miksi mulle ei soitettu? Joo. Mä oon jo niin? pötköttelyn silleen, niin kuin suurprofessori. Niin. Eli se toimeksianto on siis mennä ja puhua, tutkia, nähdä. Mm. Ja sitten siitä niin kuin tavallaan yrittää erittää jotain fiksuja havaintoja. Ja sitten päättää, että mihin me lähdetään juokseen. Ja se on ollut aika hauskaa. Mä olin viime viikolla, mä tein 130 haastattelua viime viikolla ympäri Suomeen. Viikon niin, aikana 130 joo, haastattelua. Niin oli vähän kiireviikko. Wow. Niin aika paljon sieltä tuli niinku semmoisia suuntia, minne voisi mennä ja mitä voisi tehdä. Mitä ei olisi tullut, jos me oltaisiin päätetty kaikki se suunta. Niinku, päätetty mittarit etukäteen. Niin, tämä on se, mitä mitataan. Tämä on se ongelma, mitä ratkaistaan. Niin välillä, mutta se vaatii myös sieltä ostavalta organisaatiolta. Totta kai tässä maailmankuvassa aika paljon rohkeutta lähtee, että hei, mä maksan sulle tämän verran, mee ja tee jotain. Ja tuu takaisin ja ehdota, mitä me tehdään. Mä oon just tuon... Siis jotenkin tohon ajatukseen uskoen sahannut omaa taloudellisen toimeentulon jalustaani viime vuodet tosi tehokkaasti itse, että mä en ole niin kuin, mä väitän itselleni, että mä en osaa, mutta se voi olla myös sitä, että mä en jossain syvällä halua, mutta musta tuntuu, että mä en osaa tuotteistaa tekemistäni. Mutta sit mä uskon niin vahvasti siihen, että kun asioiden antaa tietyllä tavalla purkautua mahdollisimman paljon luontaisella energialla, niin sieltä syntyy kiinnostavampia asioita kuin se, että yrittää etukäteen tietää, mihin etsii vastausta. Niin sit toi on ollut semmoinen, että se on koko ajan ollut mulle niinku sellainen kivireki vedettäväksi, jos mä yritän myydä mun omia tai firman palveluita, niin se, että kun mulla ei ole selkeitä tuotteita, mutta jos mä katson kaikkia lopputuloksia töille, mitä mä oon tehnyt, niin mä väitän, että ne on lopputulokseltaan parempia siksi, että mä oon pitänyt kiinni siitä, että ei suunnitella liikaa etukäteen. Niin, se on varmaan vaan siitä kiinni, että tavallaan, mä luulen, että se asiakas ostaa vaan tuloksia loppupeleissä. Ei sitä kiinnosta se menetelmä, jos sen vaan niin kuin saa sen tota. Mutta musta tuntuu, että asiakas ostaa tosi usein turvaa. Mm-hmm. Että jos se asiakas ei ole täysin päättävä toimija itse, mm-hmm. niin se ostaa itselleen sitä turvaa, että se voi johtoryhmässä esitellä, miksi tämä ostettiin, miksi tämä oli turvallinen päätös, miten tätä ennakoitiin, että tämä raha ei mene hukkaan. Mm-hmm. Joo, se on totta. Mutta se vaatii vaan tavallaan sit sen, että sä löydät sen päättäjän, joka tarpeeksi rohkea. Sitten kun pari tuommoista projektia on saanut tehtyä, niin sitten taas sit sun on tavallaan turvaa. Mutta kattokaa nyt, tämä jätkä tai tämä tyyppi teki tolle organisaatiolle tämmöisellä, niin kuin tämmöisellä menetelmällä tai ajatuksella projektin, ja sieltä tuli hyviä tuloksia. Mutta totta kai ainahan pitää jotenkin pystyä perustelemaan, jotta oma nahka on turvattu. Mutta mä oon tosi hämmentynyt siitä, että jos me ajatellaan, miten yksinkertaisesta asiasta me nyt puhutaan, niin kuinka vähän siitä puhutaan yhteiskunnassa laajemmin. Et se on musta tosi hämmentävää. Niin edes puhutaan. Mä ymmärrän sen, että tässä on vaikea implementoida, mutta et jengi kuitenkin puhuisi, että tämä on aika hyvä idea. Miksi me ei voitaisiin kokeilla tätä? Sitralla oli toi, ja on varmaan edelleen, mutta siis Impact Investment-rahasto. Mm. Ja sitten mä vähän tutustuin siihen, miten se toimii, tai mikä se logiikka, koska mun mielestä Impact Investmentissa on tosi paljon järkeä niin kuin noin niin kuin paperilla. Niin se, miten Sitra oli tehnyt, se oli se, että ne otti firmoja sisään, joille ensimmäinen kysymys, että onko teillä potentiaalista yhteiskunnallista impactia, ja sitten katsottiin, että on potentiaalista yhteiskunnallista impactia, jos sitä oli, ja ne pääsivät seuraavaan vaiheeseen. Mutta sen jälkeen kaikki se unohdettiin ja katsottiin Exceleitä. Paljon teidän Excel-potentiaali on, minkälainen asiakaskunta, minkälainen tuotehinta, minkälainen tuotepositio, bla bla bla. Niin. Eli sama juttu, eli niin. Siinä on vain yksi seulo. Niin, että se seulottiin kerran, mutta sen jälkeen sitä katsottiin kuin mitä tahansa startup. Nyt Ruotsissa on semmoinen Norsen-niminen rahasto, jonka on perustanut yksi Klarnan perustajista, Niklas Adelbert, ja siellä on mun käsittääkseni viety vähän pidemmälle tämä homma, eli siellä ei kiinnosta samalla tavalla tämä exit-potentiaali, vaan siellä lähdetään nimenomaan siitä yrityksen potentiaalista muuttaa maailma ja niin kuin oikeasti disruptoida se oma toimiala ja luoda ratkaisuja toimivampaan maailmaan. Sitä kannattaa ehdottomasti katsoa lisää, jos Impact Investment kiinnostaa. Toi kiinnostaa tosi paljon, koska mulla on se ajatus siitä, että kun sille asialle ei ole todisteita, että tämä on ihan täysin mutua, mutta mulla on se ajatus, että jos sä pystyt olemaan yhtä ympäröivälle yhteisöllesi hyödyksi, niin se muuttuu taloudelliseksi menestykseksi. Mä oon ollut samaa mieltä pitkään, aina se on varrainen, kun puhutaan tämmöisestä niin kuin puhutaan paljon sosiaalisista yrittäjyistä, niin kuin social entrepreneurship englanniksi, ja sitten jotenkin meillä on semmoinen illuusio siitä, että se ei saisi olla voittoa tuottavaa. Joo. Mut kun sä et saa, se on kylmä fakta, että parhaat tekijät ei tee hyvää maailmalle, ellei siinä on joku taloudellinen insentiivi. Ja kyllä mä uskallan tuota vähän haastaa, että on varmasti muitakin syitä, on, mutta että niin kuin isossa kuvassa varmasti niin, siis, jos katsotaan suuria massoja kuitenkin, niin siinä pitää olla myös taloudellinen insentiivi monella, ei kaikilla, totta kai on myös ihmisiä, jotka tekee ihan niin, vaan. Se on yksi pilari, joka pitää sitä niin kuin niin, mutta se on tärkeää, koska nyt me valuu tosi paljon, tai valuu, mutta meillä menee tosi paljon fiksuja ihmisiä esimerkiksi rakentamaan pelejä. Niin. Ja se on niin kuin vähän turhauttavaa, koska meillä on isompia, haastavimpia, oikeita ongelmia maailmassa kuin pelit. Ja ehkä meillä on ihan tarpeeksi pelejä. Niitä on aika paljon, joo. Mutta siellä on tosi hyvä exit-potentiaali, tosi hyvät palkat, niin. Kaikki tämmöinen, niin se on ainakin yksi osa.
Niin tavallaan se, että jos sä pystyt sitoon nämä yhteen, niin mä luulen, että sä saat parhaat aivot valumaan niin kuin näihin fiksuihin projekteihin. Mutta toihan liittyy laajemminkin siihen, että mä välillä kohtaan ehkä semmoista ajattelua jotenkin silleen talousorientoituneesta kannasta, että tuommoinen niin kuin yhteiskunnallinen merkityksen tuottaminen yritystoiminnan kautta tai yleensäkään yhteisöllinen tai yhteiskunnallinen merkitys nähdään heti jotenkin silleen, hyvin nopeasti vedetään jotenkin silleen sosialismilipunalle ja sitten on vallalla se käsitys, että kaikki sosiaaliset ajatukset ja taloudellinen voitontavoittelu on täysin poissulkevia. Mm. Ja mä en ymmärrä, mistä se ajattelu on tullut. Tämä on totta, että kaikki vaikuttaa ihan niin kuin puhtaasti tieteelliseen tutkimukseenkin perustuvat pienet tämmöiset niin kuin micro-issues, niin kuin tosi politisoituneita monella tavalla. Sitten, että niin kuin, en tiedä, onko se vaan tämä ylipäätään tämä keskusteluilmapiiri nykyään, että kaikki asiat jakautuu tiettyihin niin kuin jengeihin jollain tavalla. Identiteettipolitiikka, niin. Sehän on tosi tosi vitun tärkeää nyt, on, niin kuin, siis, jos katsoo vaikka politiikkaa. Niin tuolla mun mielestä tuolla niin kuin vaikka, mä voin puhua vihreistä dissaten, koska ne on ollut mulle vähän niin kuin rakas oma puolue aina, ja mä oon tosi pettynyt niihin. Että jos katsoo tiettyjen vihreiden johtohaamoja, vaikka sosiaalisen median käytöstä, niin niillä enää harvoin tulee postausta, joka ei alkaisi Sipilän osoittamisella. Mm. Että siellä on aina se viholliskuva, ja me olemme se vapahtaja, joka pelastaa sinut tältä niin kuin niin. Kepun hirvityksiltä. Oppositiopolitiikka vaikea tarvitsisi tehdä sitä. Niin, ja sitten niin kuin, että joku kokkari niin kuin jengi on välillä sillä tavalla, että niille on vaan helppo. Mikä tahansa idea, jos on joku sosiaalinen ulottuvuus, niin se on helppo ampua sillä sosialismipelolla alas ja kertoa omalle äänestäjäryhmälle, että minä en ainakaan niin. ole sosialisti. Tämä niin poliittinen piirakka on ihan fiksoitunut tähän yhteen kokoon. Joo. Kukaan ei niin kuin millään tavalla ole valmis tai edes niin kuin halukas yrittää kasvattamaan tai muuttamaan sitä, koska niin kuin se on nyt niin kuin tiukkaa resurssipeli koko ajan. Niin, ja siinä unohdetaan, miksi tehdään politiikkaa. Niin. Eikö sitä tehdä kansalaisille ja maan eduksi? Eikä niin kuin omalle puolueelle oman vallan tavoittamiselle. Niin, mä itse ehkä ajattelen, että mä haluaisin tehdä, ja mä ajattelen, että ehkä politiikan niin kuin tärkein juttu on, koska se on meidän niin kuin oikeastaan ainoa sitä varten tehty instrumentti, että se on niin kuin paremman huomisen tekemistä varten. Jep. Että se ei välttämättä ole kansalaisille, eikä se ole välttämättä kansalle, vaan se on niin kuin siis, että joku kansalaisuus tai kansa-ajatuskinhan on tullut aikoinaan rajallisista resursseista. Ja sitten me nyt voidaan jo aika globaalisti myöntää, että meidän resurssit ei loppujen lopuksi ole hirveän rajalliset, jos ajatellaan sitä, että jos sitä käytettäisiin järkevästi. Niin tietyllä tavalla mulle politiikka on instrumentti siihen, että mennään aina sen seuraavan verhon taakse ja kysytään, että miten tämä voisi olla paremmin. Mm. Ja sitä mä en näe politiikassa juuri lainkaan, ja se on mulle tosi hämmentävää. Mm. Niinpä. Mitä sä käyttäisit, jos sut valittaisit, mitä sä käyttäisit sun puheenvuorot siellä? No, mä oon miettinyt sitä paljon, kun mun kiinnostus ei ole niin paljon niin kuin päivän politiikassa, mutta yksi superinspiroiva ajatus on se, että kansanedustajahan saa melkein jokaisen lehdistötiedotteensa läpi, varsinkin jos niissä on yhtään silleen radikaalia juttua, niin mulla on tuolla niin kuin siis viimeiseltä 5 vuodelta iPhone Notes, ja me ollaan viime toukokuusta asti mun kaverin kanssa kirjoitettu kirjaa, joka on niin kuin silleen utopistinen yhteisökuva tulevaisuudesta. Se esittää niin kuin utopistisen yhteiskuntamallin, niin mulla on siellä niin kuin materiaalia niin Kortti paljon. Korttihan haluaa perustulon lemmikeille. Mitä? Meillä on muun muassa myös yritysten perustulo. Okei. Haluatko kertoa siitä? No siis mulle se perusajatus on siinä, että kun me eletään nyt siinä maailmassa, että yrityksiä mitataan niin lyhyillä mittareilla, niin meillä olisi sellainen järjestelmä, jossa yritys voisi ilmoittaa ja sanoa, että me halutaan pois tietyistä meidän haitallisista toimintamalleista, vaikka että meidän tämän hetken liiketoiminnasta iso osa perustuu tällaiseen muovibisnekseen tai mihin tahansa, ja mistä tahansa syystä sitten halutaan eroa, niin sitten tietyllä tavalla yritys voisi kertoa, että seuraavalle 2 tai 3 vuodelle me tarvitaan jonkunlainen turva tähän toimintaan, ja valtio voisi lähteä mukaan siinä, että okei, että 80% asti. Että me halutaan, että te olette myös valmis niin kuin kiristämään toimintaan, mutta jotta yritys ei mene nurin tämän takia, niin seuraavalle 4 vuodelle esimerkiksi valtio lähtee tukemaan, koska me nähdään, että tämä on yhteisön kannalta tärkeä hanke, että toimintaa ruvetaan tutkimaan, koska esimerkiksi mehän pitää jotain niin kuin energiantuotantomuotoja tutkia seuraavan 10-15 vuoden aikana ihan sikana. Ja sitten kun tuolla on isoja firmoja, joiden business perustuu haitallisiin energiamuotoihin, niin, ja sitten toisaalta toi on niin kuin siinä niin kuin yrityksen liiketoimintaa muuttavissa asioissa, mutta sitten toinen on se, että jos perustettaisiin yrityksiä, niin lasketaan niille joku minimaalinen burning rate, koska moni yritys tarvii sen 1,5-2 vuotta, että se niin kuin löytää juttunsa. Niin se olisi ihan kiva saada tavallaan se konkurssiin menevien aloittavien yritysten määrä
laskemaan, joo, koska niitä menee ihan sikana, 90% tai jotain. Joo, ja sitten siinä niin kuin mun mielestä voisi olla semmoinenkin, että niin kuin se yrityksen perustulo voi olla ehkä sillä tavalla harhaanjohtava sana, koska perustuloon liittyy niin paljon kaikkia vastikkeettomuusajatuksia ja kaikkea muuta, mutta mun ajatus on se, että jos se yritysten perustulo nyt lainausmerkeissä voisi auttaa yrityksiä siitä kuolemanlaakson yli, ja sitten kun se yritys siirtyy voittoa tuottavaksi, niin se maksaisi sen takaisin. Että se tietyllä tavalla turvaisi semmoisten niin kuin muutosvaiheiden yli. Niin. Ja tämä kuitenkin eliminoisi ns. Huonot yritykset kuitenkin loppupeleissä. Jotka ei. Joo, siis niinku, tuossa mennään niin monimutkaisiin asioihin, koska meillähän ei ole yhteiskunnallista keskustelua tällä hetkellä siitä, jos olisi edes jonkunlainen konsensus siitä, että minkälaista maailmaa halutaan rakentaa. Niin se on totta. Ja mä oon sitä mieltä, että se ei ole mahdotonta, sitä ei ole vaan niinku haettu. Mutta jos meillä olisi yhteiskunnallinen jonkinlainen konsensus asioista, minkälainen maailma me halutaan rakentaa, niin sitten meillä olisi enemmän instrumentteja arvioida yrityksiä, että onko ne yrityksiä, jotka pyrkii tuottamaan maailmaa siihen suuntaan, jolla me voitaisiin keskustella siitä. Ja sitten, että jos olisi joku tämmöinen systeemi, jossa näitä asioita keskustellaan, ja jos yritys on järjetön tai haitallinen tai jotain muuta, niin sitten olisi joku, mihin voidaan vedota, että tämä ei vastaa sitä isoa kelaa, mikä meillä on maailmasta. Tämä ei vastaa niitä pyrkimyksiä. Mikä sun iso kela on? Luuletko sä, että oletko ihan luovuttanut tämän Fukuyaman niin kuin länsimainen liberalismi, globaali yhteiskunta tyyppinen malli? Onko se nimenomaan se, mitä meidän pitää kelata? Pitää vähän niin kuin odottaa, että maailma antaa tarpeeksi inputtia siitä, että me tiedetään, mihin suuntaan se on menossa. Mun mielestä toi on tuhon tie. Koska siis yritykset toimii sillä tavalla, että ne odottaa. Nyt ne sanoo, että niin. maailma muuttuu ja tulee hirveästi muutoksia. Ja sitten ne niin kuin istuu sinne nykyisessä organisaatiossa nykyisellä liiketoimintamallilla ja odottaa, että jotkut saatanan ruottalaiset tulee taas jollain liikeinnovaatiolla ja sitten yritetään sopeutua siihen. Niin. Mutta mikä mun jotenkin iso kuva, millaisen maailman mä haluaisin rakentaa, niin ehkä näistä on mahdoton ajatella aikajänteitä, mutta mä en usko kansalaisvaltion niin kuin silleen ehdottomuuteen tai tarpeellisuuteen. Mä haaveilen sellaisesta maailmasta, jossa meillä on demokraattinen järjestelmä, joka on globaali, ja sitten se purkautuu myös ihan niin kuin kylä- tai kadunpätkätasolle, mutta se on sama järjestelmä kaikkialla. Et tietyllä tavalla silloin 1906, kun meidän nykyinen demokraattinen järjestelmä on rakennettu, niin Suomi on pitkä maa, on ollut ihan perusteltu, että kerätään 200 ihmistä ja tuodaan ne samaan paikkaan keskustelemaan, jotta myös Lapin miehen ääni kuuluu, koska sitä ei ole mahdollista ollut hoitaa. Niin sen lisäksi, että ihmisten keskustelu on ollut hankala hoitaa etäisyyksiä, tiedon välitys, tiedon säilyttäminen, tiedon demokraattinen saatavuus, kaikki nämä on ollut ongelmia silloin. Mutta ne kaikki ongelmat on niin kuin vanhentunut siinä välissä. Ja mä en usko, että me tarvitaan edustuksellista demokratiaa sillä tavalla, niin kuin se nyt ajatellaan. Mä uskon siihen, että meillä voi olla semmoinen demokraattinen järjestelmä, että ihmiset voi nimetä ihmisiä, joihin he luottaa tietyissä asioissa. Sanotaan vaikka mun setä on tutkinut tätä asiaa tosi paljon. Mä luotan siihen ihmisenä ja mä tiedän, niin mä haluan, että se käsittelee kaikki tähän asiaan liittyvät keskustelut mun puolesta. Mutta se setä taas voi, jos vaikka se tietää asiasta, ja koska se tietää asiasta paremmin kuin minä, niin jos ei se itse jaksa osallistua poliittiseen keskusteluun, niin se tietää mua paremmin, kelle delegoida se ääni eteenpäin, ketkä on ne parhaat tietäjät tässä asiassa. Että edustuksellinen demokratia olisi vain aihekohtaista ja asiakohtaista, ja se ei olisi pysyvää, vaan se olisi niin kuin reaaliaikaista. Että jos mä oon antanut ääneni jonkun tyypille, jonka maailmankuvasta mä en enää tykkääkään, niin mä voin ottaa sen pois. Että se estäisi tämän niin kuin poliittisen pelaamisen, että tietyllä tavalla kampanjalainausmerkeissä kampanja-aika olisi samaa kuin poliittinen aika. Minä haluan ajaa maailmaa tänne suuntaan. Mutta että siinä mun jotenkin silleen isossa maailmankuvassa, mihin mä haluan mennä, niin siinä on jotain 2000 vuotta vanhoja ajatuksia siitä, että noihan oli, noi jotkut kreikkalaiset oli sitä mieltä, että me voidaan rakentaa maailma, jossa ihmisillä on kaksi tehtävää, filosofia ja politiikka. Ja siihen mä uskon tosi paljon, että me voidaan mennä tosi paljon, ei täysin siihen, mutta tosi paljon lähemmäksi sitä kuin mitä me ollaan nyt. Että nythän meillä on tullut työstä ja semmoisesta all right labora-ajattelusta semmoinen niin kuin itseisarvo. Ja nyt me voidaan nähdä, että meillä on ihan sikana töitä, jota me tällä hetkellä tehdään. Niin kuin iso osa toimistotyöstä on työtä, joka voidaan automatisoida. Luova työ erikseen, mutta et sitten niin kuin taloushallinnon hommat ja niin kuin siis semmoinen yleinen papereiden pyörittäminen, niin siellä on ihan sikana duunia, joka me voidaan automatisoida 20, 30, 50, 5, ihan sama, ei sitä voi tietää. Mutta X-ajan päästä tästä, niin meillä on hirveästi töitä, jota meidän ei ole ainakaan järkevää tehdä käsin, niin kuin me tehdään nyt. Niin se, että
mä uskon, että me pystytään rakentamaan maailma, joka perustuu toimeliaisuudelle, ei työlle, vaan toimeliaisuudelle, siihen, että ihminen pyrkii osallistumaan ympäröivään yhteiskuntaan tai yhteisöön mieluummin kuin yhteiskunta. Jos me puhutaan yhteiskunnasta, niin me aina puhutaan jostakin rakenteesta, jota me voidaan syyttää, mutta jos me puhutaan yhteisöstä, niin silloin me ollaan itse osa sitä. Niin, se on niin kuin yleinen keskustelu, niin mä havelen ensinnäkin sitä, että meistä tulee niin kuin yhteisökeskeinen järjestelmä, ei yhteiskuntakeskeinen, mutta että se, että ihmisten tietyllä tavalla velvollisuus yhteisössä olisi tuoda se niin kuin 7 miljardilla jaettu osuus niihin yhteisiin talkoisiin, että kaikilla on katto pään päällä ruokaa ja mahdollisuus keskustella turvallisen ihmisen kanssa. Tämä on niin kuin mun mielestä sellainen perustulomalli, joka me voidaan toteuttaa about kaikille maailman ihmisille, että jos sulla on kylmä, niin sä pääset tänne nukkua, jos sulla on nälkä, niin sä saat tästä puuroa. Niin se, että jokainen osallistuu siihen, joka voi tarkoittaa sitä, että kansalaisilla on vaikka 15 tai 20 tai 45 tuntia vuodessa aikaa, jolloin käydään vaikka yhteisellä kasvimaalla tai niin kuin osallistutaan siihen yhteisön perusturvallisuuden tuottamiseen. Mutta sen jälkeen, kun ihminen on vähän niin kuin maksanut sen oman roolinsa siitä kokonaisuudesta, niin se voi mennä ja keksiä asioita. Ja mulla on joitain tosi sosialistisia ajatuksia, mutta mä en missään tapauksessa kytkisi markkinataloutta pois siksi, että ihmisillä on syy nähdä riski tai ottaa riski tai tuhlata aikaa johonkin ideaan ja selvittää, toimiiko. Ja jos se toimii, niin sitten että meillä on yhteiskunta, joka palkitsee siitä ja sanoo, että hyvä, että sä kokeilit ja menet niin kuin etsimään seuraava idea. Niin se, että meidän yhteiskunta perustuisi semmoiseen tai yhteisö perustuisi kannustavuuteen siitä, että sä pystyt mihin vaan selvitä, mikä on se juttu, mitä sulla on annettavaa yhteiskunnalle. Ja sitten sen ympärillä on semmoinen poliittinen keskustelu, koska lähes kaikki laithan voidaan johtaa periaatteista, että minkälaista maailmaa me voidaan, jos meillä on selkä käsitys siitä, että minkälaiset meidän perusarvot ihmisyydestä ja maailman niin kuin silleen, tulevaisuustavoitteista on, niin on hirveän vähän enää kysymyksiä, joita ei voida johtaa sieltä, niin kuin vetää punaisia lankoja, että ihmiset haluaa tällaisen maailman, joten meidän pitää suhtautua tähän asiaan tällä tavalla. Ja nythän me otetaan jokainen yksittäinen pieni asia niin erikseen kaikkien keskusteluun sen sijaan, että vaikka joku maahanmuuttojuttu, niin mä vaan odotan sitä, että miksi meillä ei ole kansalaisäänestystä siitä, että okei, että tässä on vaikka kaksi kärjestettyä vaihtoehtoa, että me ollaan nationalistinen kansa, joka haluaa pitää huolta omistaan ja rajat kiinni, tai että me ollaan osa globaalia yhteisöä ja missään oleva kärsimys, niin se luultavasti purkautuu jonnekin muualle joskus toiseen aikaan, niin on paras, että me osallistutaan globaalin kärsimyksen poistamiseen. Ja jos meillä olisi tuosta kansanäänestys, tai semmoinen vähän niin kuin hantsi siitä, että minkälaista maailmaa ihmiset haluaa, niin me olisi niin paljon helpompi keskustella sen jälkeen, että 30% haluaa rajat kiinni, niin se ei ole nyt validi pointti tässä keskustelussa, tai 20%. Ja monet noista periaatteessa ei edes ole niin ristiriidassa kuin monet luulee. Siis ne on niin kuin ne päällimmäiset, just niin kuin nämä issues, nämä demands, mitä niin kuin tämmöisessä niin kuin negotiation-tieteessä puhutaan, nehän saattaa olla tosi ristiriidassa. Se on se, mistä se niin kuin kärjestetty ristiriita siinä itse keskustelussakin niin kuin kumpuaa. Mutta yleensä ne niinku periaatteet siellä takana, aborttikeskustelukin niinku, se on hyvä esimerkki siitä, miten niinku, se, että sä kunnioitat, se, että pitää sikiön elämää jonkinarvoisena ja naisen elämää jonkinarvoisena, eihän ole ristiriidassa mitenkään toistensakaan niinku periaatteina. Se on vaan sitten, kun aletaan keskustelemaan tästä itse aiheesta, niin siinä syntyy tietynlaisia niin kuin ristiriitoja tietenkin lainsäädännöllisesti ja kaikkea tämmöistä, mutta siinä on niin, niin paljon enemmän yhteistä kuin eroavaista. Ja maailmankuvissa yleisestikin. Se on niin kuin niin. Mun semmoinen yleinen ahdistus, että musta tuntuu, että me ollaan paljon parempi ja yksimielisempi eläin kuin mitä me annetaan ymmärtää. Se on niin kuin meidän poliittisen keskustelun kannalta on kannattavaa jakaa ihmiset keskenään kilpaileviin ryhmiin, ja se järjestelmä niin kuin ei pelkästään kannusta siihen, vaan perustuu siihen. Niin se, että mä luulen, että jos me lähdettäisiin oikeasti puhumaan silleen tulevaisuuden haaveista ja minkälainen maailma me halutaan tehdä, niin sieltä löytyisi ihan sikana paljon enemmän yhteisiä tavoitteita kuin mitä meidän poliittinen järjestelmä haluaa myöntää. Niin, ehkä se on se vanha suomalainen urheiluviisos positiivisen kautta. Ei sille, että se toteutuisi ikinä suomalaisessa urheilussa, mutta tämä, mitä niin kuin aina sanotaan. Mutta se on ihan totta, ja se tavallaan kaikki tämmöiset niin kuin negatiiviset mielipiteet ja, niin vahvistuu ja tulee myös esille. Niitä nostetaan myös, ja me ollaan tässä puhuttu tässä podcastissa, miten paljon niitä pitää nostaa esille, miten paljon annetaan palstatilaa niin kuin tämmöisille outlier-mielipiteille, niin kuin taas lainausmerkeissä.
koska paljon se luo sit sitä kuvaa myös, että nämä mielipiteet, niitä on paljon enemmän kuin mitä me luullaan. Tämä on tämä perus Facebookin kommenttikenttä esimerkki tai Twitterin kommenttikenttä, niin siellä 3-4 ihmistä keskustelee keskenään ja kaikki on vihaisia sulle. Mm. Ja susta tuntuu, että koko maailma on vihainen just sulle, näin. Eikö niin? Mm. Et, niin, tai että tämä on mun ainoa mielipide tästä aiheesta. Tämä on niin kuin tämä yksi lause, jonka mä twiittasin tavallaan niin kuin niinku summarize mun koko niinku kuvan tästä tai joku mielipiteen tästä koko ajan. Me käytiin just tätä keskustelua eilen liittyen perussuomalaisten videoon. Näittekö sitä sen? Joo, se joka oli tosi tehty. Niin oli siis kuin ketutus. Niin. Ja siis ihan todella kuumottava ja mä en halua yhtään vähätellä sen pelottavuutta, mut silti mä väitän, että se on pieni porukka ihmisiä Suomessa, jotka sitten nikkaa. Ja meidän kulttuuri myös siinä, että jos ajatellaan esimerkiksi jälleen kerran mun on paljon helpompi kritisoida vasemmistoa kuin oikeistoa, koska vasemmisto on niin kuin vähän silleen niin kuin mun jengiä. Mm. Mutta että jos mietitään vaikka antirasistista keskustelua Suomessa, niin sen keskustelun oman arvon tunnolle on tärkeää osoittaa, että on vahva vihollinen. Mm. Ja sitten me otetaan jokainen Junes Lokan älähdys ja jokainen internetkommentti silleen tosissaan jonkinlaisena todistuksena suomalaisten kieroutuneesta maailmasta ja siitä, kuinka perseestä suomalaiset on. Ja tähän tarvitaan muutos ja minä olen se muutos tai minä ja mun jengi ollaan se muutos. Ja jos katsotaan persuja ja sinistä yhteenlaskettua kannatusta Suomessa, ja ne on vähän niin kuin tällä hetkellä ainoat, mihin puhdas muukalaisvihamielisyys voi edes purkautua, niin ne on alle 20%. Mm. Täytyy muistaa 7 tähden liike. Siellä on myös Ilja Janitskin nyt, että on muitakin purkautumiskanavia. Mutta että siis yhteenlaskettuna silleen edes varovaisen muukalaisvihamieliset puolueet. Jotkuhan väittää myös, että onhan keskustakin, että se on tehnyt. Mutta et se on joka viides suomalainen. Kuin se on joka viides suomalainen, mutta vaikka me kuinka tehtäisiin kansanäänestyksiä, niin ne ei pääsisi missään asiassa eteenpäin. Niin. Vaikka niille annettaisiin kaikki niin kuin sama demokraattinen valta kuin kaikille muille Suomen kansalaisille, niin ne ei saisi mitään ikäviä asioita tapahtumaan. Se olisi vaan mölisevä joukko, jolle vielä niin kuin siitä julkisesta keskustelusta voisi havahtua, että okei, me ollaan vähemmistöä tämän kanssa. Mm. Se meidän ideaali ja haave siitä kansallisesta yhtenäisestä Suomesta, niin ei nämä vitun hipit edes halua sitä. Mm. Että tämä on niin kuin jo kuollut haave, että meidän pitää mennä jonnekin saarelle ja rakentaa oma yhteisö ja tehdä sinne se, jossa lauletaan Kalevalaa. Niin. Mutta että niin kuin toi, että siinä poliittisessa kilpailussa on niin paljon kieroutuneita rakenteita ja palkitsemisjärjestelmiä, että on esimerkiksi palkitsevaa esittää ongelma suurempana kuin se oikeasti on. Mm. Ja se on tosi pelottavaa. Oh. Niin, tai se perusoppositio-ongelma, että iloitaan siitä, kun hallitus ei pääse tavoitteisiin, joo, unohdetaan, että se on kaikkien etu, että meillä on korkeampi työllisyysaste tai mitä niin, tahansa. Joo. Niin on se nyt aika uskomatonta. Mm. Ja sitten tämähän keskustelu voidaan singuttaa viimeiselle 30 vuodelle, niin silloin se ei kohdistu mihinkään yksittäisiin puolueisiin. Aina meidän oppositiohallitusasetelmassa on toimittu samalla lailla ihan sama kuka puolue. Nimenomaan siellä on. Ei tämä mikään uusi juttu ole. Joo, ja tämä ei ole niinku puoluekritiikkiä, vaan tämä on puoluekulttuurikritiikkiä. Kyllä. Sä et ole suomenruotsalainen, mutta sä RKP:ssä, ja tämä on monelle kysymysmerkki. Suomessa ei ylipäätään mun mielestä ole semmoista niin kuin kahden päivitettyä puoluetta monille niin kuin nuorille, ehkä vähän niin kuin tulevaisuus suuntautuneille. Suomessa on tosi niin kuin, mun mielestä aika jähmeä tämä puoluepoliittinen niin kenttä. On. Joo, joo, siis, joo. Ne on kaikki aika samanlaisia loppupeleissä, vaikka sitten sä sanoit, niin kuin sanoit että siellä palkitaan siitä, että olet eri mieltä, mutta niin. Se on kuitenkin niin kuin aika semanttista loppupeleissä. Mutta Suomen, en mä tiedä, mutta onko tämä totta, mutta niin kuin, Suomessa ei kannata tollakaan sitä puoluetta, mutta olet eri mieltä, mutta mä äänestäisin paljon mieluummin ehdokas Suomessa. Niin mäkin, mutta meidän järjestelmähän perustuu puolueen niin äänestämiseen ja esimerkiksi Hesarin vaalikone toimi nyt niin, että kun sä täytit sen, mulla on siis ollut paljon kavereita, joille mä oon ollut ensimmäinen, niin kuin paras ehdokas, niin yksittäinen ehdokas. Se oli aika korkealla mulla, sä et ollut top 10. Mutta mä pääsin top 10. Okei, mutta että monelle mun ystävälle mä oon ollut ykkönen tai kakkonen, mutta mä oon löytynyt vasta noin puolentoista A4:n verran scrollattua. Ensin tulee sinulle sopivin puolue, joo, ja siitä esitetään sinulle sopivin ehdokas siitä sinulle sopivimmasta puolueesta. Ja mulla oli esimerkiksi kavereita, joiden kanssa mun ja sen ystävän vastaukset oli 97% samaa mieltä, mutta äänestettäväksi sille ehdotettiin ihmistä, jolla oli 79% samaa mieltä, koska se kuului eläinoikeuspuolueeseen, jossa oli vähän ihmisiä ja tarkka koherenssi puolueen sisäisestä yksimielisyydestä ja sitä korkeampi todennäköisyys saada se puolue lähimmäksi ideologiseksi kumppaniksi. Mutta toi, että jos puoluejärjestelmän pitää ongelmana,
mä en tiedä kuinka moni suomalainen pitää, mä pidän sitä tosi suurena ongelmana ehkä näistä niin kuin aikaisemmin jo mainituista syistä, mutta jos puoluejärjestelmää pitää ongelmana, niin ton ajattelun mukaan äänestäminen vahvistaa sitä ongelmaa. Niin. Että tietyllä tavalla mä haluan olla vaihtoehto niille, jotka vihaa puoluejärjestelmää ja sit miksi RKP fuckit ihan sama. Niin, mutta oikeasti niin kuin mä olin kysymässä sulta, että niin kuin heitit sä vaan niin kuin noppaa. Ei, siis se tarina on se, että Lee Anderson on mun hyvä frendi ja mä olin käynyt sen kanssa jo aikaisemmin keskustelun siitä, että mä en halua vassareihin siksi, että niin paljon kuin mä arvostan ja niin paljon kuin mä oon samaa mieltä niiden maailmankuvan kanssa, niin se, että ne on ollut perinteinen oppositiopuolue, ne on oppinut puhumaan politiikassa tietyllä tavalla, josta mä en tykkää. Mm. Ja me voidaan niin kuin Leen kanssa keskustella tämä asia avoimesti, niin se sulki vassarit pois. Vihreät oli mulla vaihtoehtona, mä kävin siellä haastattelussa, mutta mä oon sanonut siinä haastattelussa jotain, mistä ne ei tykännyt ja sitten mä en päässyt ehdolle. Ja ne ei oikein ikinä vastannut siihen kysymykseen. Mm. Ja sitten mä olin jo tosi ahdistunut, että mä oon 3 vuotta ajatellut, että mä haluan kokeilla niin kuin mun ensisijainen pyrkimys ei ole päästä eduskuntaan. Mun ensisijainen pyrkimys on pystyä vaikuttamaan suomalaiseen poliittiseen keskusteluun. Jos mä pääsen eduskuntaan, niin se vahvistaa sitä mun ensisijaista tavoitetta, joten mä yritän täysillä päästä eduskuntaan, mutta se ei ole mun tärkein tavoite. Mutta sitten mä olin tosi ahdistunut siitä, kun vihreät sanoi ei, että mitä sitten, että lapsesta asti on sanottu, että jos jotain vituttaa, niin pitää osallistua, ja sitten kun mä yritän osallistua, niin mua ei päästetä edes hiekkalaatikkoon, että, niin kuin, että mitä tämä on, ja sitten mä kirjoitin sitä Facebookiin sit turhautumisesta, ja mun vanhan työtutun puoliso on RKPn kansanedustaja, ja sitten se näki puolisonsa kautta tämän mun Facebook-statuksen, pyysi eduskuntaa vierailulle ja esitteli mut puolueelle, ja sitten asia johti toiseen, mutta sitten kun mä menin tapaamaan RKP:tä, niin mä sanoin, että mä oon eri mieltä turkistarhauksesta, kun te, saanko mä olla eri mieltä nyt? Joo, saat, kunhan olet kohtelias. Sitten mä sanoin, että mä oon luultavasti eri mieltä Natosta kuin te. Mm. Että mulla ei ole ehkä niin vahvaa mielipidettä Natosta, mutta mä luultavasti oon eri mieltä, saanko mä olla eri mieltä? Joo, kunhan olet kohtelias. Sitten on vielä tämmönen kolmas, mä oon vähän eri mieltä kielipolitiikasta myös. Saanko mä olla tästä eri mieltä? Sitten mä menin kuiskaille sinne, kun sä oot olla eri mieltä. Mä sanoin, että niin kuin mä oon sitä mieltä, että niin kuin esimerkiksi Lappeenrannassa skidien pitäisi saada opiskella venäjää. Ja sitten yksi tyyppi sanoi, tuohan ei ole puolueen virallinen kanta. Mä oon ihan sama, niin kuin, että mä tiedän, että se ei ole. Ja sitten yksi tyyppi sieltä puoluetoimistolta sanoi, että mä oon itse asiassa samaa mieltä kuin Kaarle, mutta mä en ole voinut sanoa sitä täällä. Kuka? Ei tarvitse. Mutta sitten nehän on yleisliberaalipuolue, ne oli edelläkävijöitä muun muassa parisuhdelakiasiassa ja ne on niin kuin ollut silleen hyvin asialla. Niillä on puoluedemografisista syistä, niin niillä on paljon länsirannikon suomen ruotsalaisia kannattajia, joista iso osa on turkistarhaajia, joten heillä on vähän niin kuin poliittinen velvollisuus kannattaa turkistarhausta. Mutta mä ajattelen taas sitten niille ihmisille, joille turkistarhauksen vastustaminen on about suurin mission itse elämässä, niin äänestäkää mua, koska mä oon Troijan hevonen siellä puolueessa, joka sitä puolustaa. Mä uskon, että maailma muuttuu enemmän, jos niin kuin asioita kannattavien sisällä on sen vastustaja, kuin se, että huudetaan vaan ulkopuolelta. Mm. Ja sitten kun mun pointti esimerkiksi koko turkistarhaukseen on se, että aloitetaan sillä, että myönnetään niille kaikille perustulo. Ja sitten keskustellaan niiden työn tulevaisuudesta, koska nythän kaikki keskustelu liittyy vain pelkoon ja hätään. Mm. Että eihän me voida keskustella tämän asian niin kuin uudelleenjärjestämisestä tai tämän asian muuttamisesta, koska täällä jää ihmisiä työttömäksi. Niin. Ja voidaanko me lopettaa tämmöistä, niin kuin, vai ihan saman pidetäänkö me niin kuin tämmöisiä aloja epämoraalisina, voidaanko me niin kuin lopettaa niin työntekijöiden syyllistäminen siitä, että niin kuin, hän kukaan turkistarhaaja tee sitä duunia sen takia, että se niin kuin tykkää pitää pikkueläimiä häkissä, vaan siis se tykkää siitä, että haluaa niin kuin leipää pöytään. Niin, ja se on systeemi, joka on rakennettu. Niin, ja se on 150 vuoden aikana tullut suvussa alaspäin, että meidän suku tekee turkiksia. Niin. Ei se ollut ongelma silloin. Niin ja Harari nosti tämän siinä Sapiens-kirjassa mun mielestä esille, että tavallaan me tosi nopeasti turrutaan semmoisiin tiettyihin asioihin, että ei me tapeta eläimiä ruuaksi sen takia, että me tykätään eläinten tappamisesta, vaan se on nyt se tapa, millä se ketju tällä hetkellä toimii, koska se on se, millä se teollisuus toimii, ei se tee sitä oikein. Niin kuin eettisesti. Ja se ei muutakaan muuta sitä niin kuin muutos sen tarvetta. Niin. Ei, mutta se on vaan se, mitä se tapahtuu, eikä ne ihmiset tavallaan tee sitä. Niin kuin taas tälleen yleistä, niin suuri osa ei varmaan tapa lehmiä sen takia, että ne tykkää tappaa lehmiä tai kanoja, vaan se on niin kuin vaan se järjestelmä, mikä on luotu ja sen kaikki insentiivit on rakennettu sen ympärille ja se ainoa tapa, minkä tietää. Insentiivien juttu on mun mielestä tosi monessa asiassa niin kuin muutoksen este. Mm. Että kun mittarit on tietynlaiset, niin kukaan ei voi muuttaa omaa toimintaansa. Nimenomaan. Ja silloin meidän pitäisi muuttaa niin kuin yhteiskunnallisia pitkän ajattelun mittaria. Mä oon esimerkiksi vähän silleen
talouskasvukriittinen. En niin kuin, mulla ei ole mitään talouskasvua vastaan, niin, don't niin, get me wrong, mutta mä oon kriittinen sillä ajatuksella, että sitä pidetään niin kuin uskonnon kaltaisena mantrana. Että, kun sehän, on ollut, sehän on poliitikkojen yksi sellainen polttoaine, että seuraavissa vaaleissa päästään kertomaan, että kuinka hyviä me oltiin kansantaloudellisesti. Kasvoko vai laskeko bruttokansantuote, kasvoko vai laskeko velkataakka. Mutta mä oon nyt yrittänyt vähän selvittää, että mikä on pahinta, mitä voisi tapahtua, jos Suomi velkaantuu lisää, niin ei kovin paha. Ainakaan vuosiin. Jossain vaiheessa EU rupeaa kiukuttelemaan, mutta esimerkiksi Kreikan tapauksessa se johtui siitä, että ne hoiti asiansa huonosti. Mitä jos meidän velkaantuminen johtuisi siitä, että me varaudutaan tulemaan, että se meillä on 10 vuoden strategia. Että meidän bruttokansantuote tulee laskemaan seuraavat 4 vuotta, koska me ajetaan tiettyjä toimialoja alas, koska ne hidastaa meitä synnyttämästä uusia toimialoja. Niin miten EU suhtautuisi esimerkiksi sitten? Mutta tuo velkaantumisasia ja talouskasvuasia, niin ne on myös vähän semmoisia pyhiä lehmiä. Et ne on niinku poliitikkojen polttoainetta ja niitä ei kyseenalaisteta. Ja mä en usko, että esimerkiksi ilmastonmuutokselle saadaan tehtyä yhtään mitään, jos ei olla valmiita luopumaan esimerkiksi absoluuttisen talouskasvun ajatuksesta. Se voi hyvin olla totta. Tai se ainakin niin kuin näillä mittareilla. Niin. Niin. Niin, tämä, se ei pois sulle luultavasti toisiaan, mutta se, että varmaan siinä on niin kuin tärkeämpää jatkossa asettaa ilmasto ensin. Niin. Ja se voi tarkoittaa talouskasvun suppenemista. Se voi myös tarkoittaa, että me incentivoidaan yritysten perustamista siihen sektorille ja yritysten niin kuin, tavallaan toimintamallien muuttamista niin paljon, että sieltä syntyykin kasvua, koska yhtäkkiä huomataan, että me luodaan niin paljon innovaatioita ja uusia tuotteita, mitä muutkin haluaa, ja se johtaa talouskasvuun. Just näin, ei sitä voi tietää. Joo, ja mä itse olen sitä mieltä, mä oon niin jotenkin tulevaisuususkovainen ja tulevaisuusoptimismi, johtuen ehkä siitä, jos se on, en mä tiedä voiko se olla niin yksinkertaisesti, mutta vaan siitä, että mä oon miettinyt niin paljon, minkä mä näen mahdolliseksi, että mitä voi käydä, niin se on synnyttänyt mulle vain optimismia. Joo, niin kuin, että se, mulla on tullut vain optimismia tulevaisuudesta sen kautta, että mä oon viettänyt sen kanssa paljon aikaa. Niin. Ei sitä pessimismiä, mitä mä näen. Mutta että mä uskon, että meillä saattaa olla hyvin nopeastikin, jos me tehtäisiin radikaaleja muutoksia silleen, että tämä ei ole oikein, tai tämä ei ole pitkässä juoksussa oikein, niin meillä saattaa lähteä talouskasvu jopa tosi kiihkeään kasvuun lyhyessäkin ajassa, mutta kun se ongelma on se, että jos me katsotaan niin lyhyitä mittareita, että hei, eihän me voida lopettaa tuota, koska meidän seuraavan kuun kassa näyttää tältä, niin se estää sitä niin kuin uusia kannattavia liiketoimintoja syntymästä, niin se, että mä luulen, että me pystytään tekemään kaikkia muutoksia luultavasti jopa taloudellisen kasvattaen taloutta, mutta se ei onnistu, jos ei me luovuta siitä vaatimuksesta, että meidän on pakko kasvattaa taloutta. Niin se pitää olla mahdollista tavallaan ehkä sitten tehdä niin myös tappiolla. Niin kun mä ajattelen, että mikä tahansa kehitys, niin se ottaa notkon. Jos tehdään radikaaleja muutoksia, niin se ottaa notkon ennen kuin se lähtee parantumaan. Sanoisit sä eduskunnassa vain tämän? Tämä on mun pointti, että ne samat asiat, mitä mä käyn jossain niin kuin silleen nuotiokeskustelussa friendien kanssa, niin mä haluan puhua eduskunnassa niistä asioista ja samalla lailla, kun mä puhun siellä nuotiolla, että mä en puhu niistä poliitikkona, tai mä vaan silleen, että mä oon ihminen, joka ihmettelee. Mä en ymmärrä se. Ja se on yksi asia, mitä oikeasti kaivattaisi siellä, semmoinen niin kuin jollain tavalla illuusioita murtava tämmöisen kyseenalaistaminen. Ihan sama onko se kuinka pätevää se on, mutta sillä vaan, että se keskustelun ilmapiiri muuttuu. Exactly my point. Mulla on niin kuin silleen kolmivaiheinen. Mä ajattelen, että mä itse osun niihin, mutta se on niin kuin ulkopuolisen. Ensimmäinen on se, että pitää kyseenalaistaa, että onko meidän nykyinen järjestelmä paras. Toinen on se, että voiko se olla jotain muuta. Ja kolmas on se, että se voisi olla tätä. Niin mä ajattelen, että mä täytän ne kaikki, mutta että se ei ole mun pointti. Mun mielestä se pelkkä eka riittää, että mä haluan edustaa kansanedustajaehdokasta, joka kysyy, että onkohan tämä meidän nykyinen järjestelmä paras, jotta seuraavissa vaaleissa olisi vaikka 12 ehdokasta, jotka kysyvät, että onkohan tämä nykyinen järjestelmä paras. Koska tuo järjestelmähän ei ikinä muutu, jos ei sitä keskustella sen sisällä. Viime vaaleissa alle 40-vuotiaita oli äänestäjistä 28%, yli 60-vuotiaita oli 36%. Ja ne on demografisesti about samankokoinen ryhmä. Mitä mieltä te olette muuten siitä, että niinku tavallaan luota sitten äänestäjille, niin kuin, mitä nuorempi sä oot niin tiettyyn pisteeseen saakka, niin sä oot enemmän ääntä. Niin kuin painoarvo. Niin, kyllä niin, mä tekisin sen, niin. Varsinkin tulevaisuuteen liittyvissä äänestyksissä. Jos suunnitellaan tulevaisuutta, niin mun mielestä 65-vuotiailla taksikuskeilla ei pitäisi olla mitään sanottavaa siihen, että onko HK Blöö 2 euroa vai ei. Niin kuin, että kyllä se, okay. Koska mehän nähdään, niin, että se ero on ihan valtava. Alle 35-vuotiaat on valmiita tekemään tosi paljon radikaalimpia päätöksiä. Ja se näkyy Brexitistä ja peruskliseen esimerkki, mutta siellähän se näkyy. Joo. Siis siellä oli suora seuraus siitä, mitä vanhemmat ihmiset äänesti. Ja kyllähän se onhan se niinku kauheeta tietyllä omalla tapaa. Niin. Mutta mitä mieltä tuotte tästä? Koska eikö me ollaan niinku rakennettu tämmöinen niinku demokraattinen järjestelmä just sen takia, että se legittimoi ideat
kahdella eri tavalla. Niin kuin idea voi niin kuin epistemisesti legitimoida sen, niin kuin tämä, niin kuin se, kuinka paljon todisteita sillä on, niin kuin, kuinka pätevä se on, miten se, niin kuin, mikä on sen idean ja sen niin kuin oikean maailman välinen koherenssi. Sitten onko se totta vai ei? Ja sitten toinen tapa, miten idea voi legitimoida demokraattisesti, on se, että niin sanooko tarpeeksi monta ihmistä tätä samaa asiaa. Eli sanotaan, että, niin kuin, puolet suomalaisista uskoo, että Elvis on vielä elossa. Niin eikö tämä niin kuin periaatteessa tekisi tästä ideasta poliittisesti legitiimin? No Elvis on elossa on vähän silleen huono esimerkki, kun se ei... Niin kuin sanotaan vaikka, että siis mä oon niin jotenkin... Miettii Brexit, Trump ja Jytky, niin musta tuntuu, että niiden kaikkien tausta-ajatus on se, että ihmiset on kokenut turhautumista järjestelmään, ja niille on tarjottu mahdollisuus kaataa hiekkaa. Joo, se on eri asia. Mä oon täysin samaa mieltä niin kuin Brexitissä ylipäätään, mutta niin kuin niin, jos puhutaan vaan siitä, että se on niin kuin puheenaiheena. Mä en ole ihan varma ymmärräksi mun sun kysymystä oikein, mutta jos lähdetään pelkästään siitä, että meidän demokratian pitäisi olla jonkinlainen ideoiden alusta, niin kuinka paljon se on sitä nyt? Kuinka paljon poliitikoilla on aikaa tai kiinnostusta esittää ideoita, kun ne valmistautuu seuraaviin vaaleihin? Kuinka paljon meillä on yleensäkään idearikkaita kansanedustajia? Mä oon aina, kun mä oon ennen äänestänyt, niin mä oon aina yrittänyt yrittää ehdokkaan, joka vaikuttaa uteliaalta. Ei ehdokasta, joka vaikuttaa tietävältä, vaan ehdokas, joka vaikuttaa uteliaalta. Ja niitä meillä on mun mielestä tosi vähän. Ja se on mulle semmoinen lempilapsi, on toi rakennusalan käänteinen alvi. Se oli yksi rakennusalalla oleva jäbä, joka oli silleen, että miksi tätä ei tehdä näin. Ja sitten se jakso soitella ja lähettää sähköposteja ja olla yhteyksiin päättäjiin, kunnes löytyi se päättäjä, joka oli silleen, että aah, fiksu idea. Mikä ja esitteli sen eduskunnassa. Rakennusalan käänteinen alvi. Se poisti harmaata taloutta joku 75% rakennusalalta. Joo. Se tuli joskus 5-6-7 vuotta sitten, ehkä melkein 10 vuotta sitten, mutta sen pointti oli se, että sä saat alvit, kun sä raportoit etukäteen jotenkin bla bla bla. Okay. Että sä niin kun saat rahaa, kun sä maksat verosi oikein. Tyylin näin. Joo. Mutta se oli yksittäisen ihmisen idea, joka jaksoi tapella sen puolesta, ja se on vaatinut siltä ihan sairaasti inhimillisiä ponnistuksia. Ja nyt meillä on avoimet tietokannat, ja meillä on tietokantajärjestelmät, jotka pystyy lukemaan sinne tulevasta niin kuin miljoonista teratavoista dataa, niin kuin koherentteja ajatuksia. Niin me laiminlyödään päivittäin niin kuin 5,4 miljoonaa ihmisen kansanviisaus erilaisissa asioissa. Ja sitten siellä on 200 kansanedustajaa, jotka on pahimmassa tapauksessa ollut 17-vuotiaasta jonkun opiskelijajärjestön puheenjohtaja, ei ole mitään. Niillä on niin kuin hyvät valmiudet politiikkaan, mutta niin. Niin ne osaa tehdä politiikkaa, mutta ne osaa tehdä sitä niin kuin just sillä tavalla, millä me tehdään politiikkaa. Niin, ja miten siinä menestyy. Ja on se sitten tolleen asetettuna tai tolleen muotoiltuna, niin se on ihan mielenkiintoinen ajatus, että miten pienellä osalla meidän ihmisten loppupeleissä on vaikutusvaltaa, vaikka me tehdään edustajiksi, no niin, kaikki tietää, mitä mä olin sanomassa. Mutta siis se on todella pelottavaa. Joo, hyvä, mä rupean käyttämään tätä yhden sanan. Niin tiedätte seuraavat kolme lausetta, mitä täältä oli tulossa, mä en jaksa edes selittää niitä nyt. Paljon helpompaa. Sillä oli riski, että minä kolmannen kerran mutta jos me ajatellaan oikeasti Suomessa se ihmisryhmä, joka saa ideansa kuuluviin, se on kansanedustajat, se on niiden lähipiiri, joka voi kertoa suoraan sen niiden kansanedustajille, se on jonkun verran taloudellisia vaikuttajia, ehkä jonkun verran toimittajia, jotain tutkijoita ja jotain muuta. Se on optimistisestikin ajateltuna alle 30 000 ihmistä. Niin. Reilusta 5 miljoonasta. Joo, ja me. Niin, ja me. Niin, me on, suomalaiset podcastin tekijät. Mutta on kyllä paljon, siis on valtava määrä ideoita löytyy maailmasta. Sen on huomannut itse, kun on tehnyt paljon projekteja eri yrityksille. Niin mä lähden aina siitä, että mä lähden kysyä niiden työntekijöiltä asioita. Kuka ei kysynyt niiltä 10 vuotta. Kaikki on ihan innossa, kun pääsee kertoa kaikki ne ideat. Ja sitten mä meidän johdolle esittää, kaikki pitää mua tosi fiksuna. Mä vaan kysyn sieltä henkilökunnalta, mitä mieltä on. Niin, mikä resurssi teillä olisi ollut käytössä alusta asti. Aivan älytön määrä hyviä ideoita. Mutta kyllä mä vähän on huolissani ideoista sillä tavalla, että kun mä ajattelen, että meidän kulttuurissa tämä on aika laaja kehikko, tähän liittyy myös monarkia ja julkkikset, mutta me ollaan niin kuin viimeiset 800 tai 2000 vuotta rakennettu niin kuin kahden kerroksen kansalaisia. Meillä on ihmiset, jotka tekee ihmeellisiä asioita, ja sitten on tavalliset kansalaiset. Ja sitten aina kun tavallinen kansalainen keksii hyvän idean, joka rikkoo maailman, niin se siirretään sinne ihmeellisten ihmisten joukkoon, ja niiden elämäntavoista ruvetaan etsimään ihmeellisiä poikkeuksia. Einstein, Jobs, kaikki suuret poptähdet, kaikki, niin ne siirretään johonkin eri narratiiviin, että nämä on neroja, joihin sulla ei ole mitään jakoa. Ja mun mielestä tässä voi tehdä hyvän jaon, koska siis eikö se ole ihan totta, että niinku ihmiset jakautuu kaikilla aloilla tämmöisiin ihmisiin, mutta se on se narratiivi, joka sen ympärillä rakennetaan, joka on ehkä vähän haitallinen. Joo, se on ihan totta, me tehdään se niinku tietyllä tavalla se ihmisryhmä vaan niiden onnistuneiden ympärille. Niin. Kun täytyy muistaa, että jos vaikka jossain suomalaisessa joku Toivo Sukari, josta tuli miljonääri, niin tuolla on monta sataa yhtä kovasti
töitä tekevää, yhtä idearikasta ja ahkeraa huonekalukauppiasta, jolla ei vaan ole käynyt yhtä kovat säkä. Menestyminen on ihan saatanasti tsäkästä niin, kiinni. Se on semmoinen hyvä kirja kuin The Evolution of Everything, se on kirjoittanut Matt Ridley, ja se kertoo siitä, miten melkein varmaan kaikki maailman ideat olisi syntynyt riippumatta siitä yhdestä henkilöstä. Eli me niin kuin kohdistetaan vaikka suhteellisuusteoria liikaa Einsteiniin, eli se väite siinä kirjassa, että se teoria olisi syntynyt jossain vaiheessa. Se on väistämätön asia. Suhteellisuusteoriasta mä oon samaa mieltä, mutta sitten taas jos puhutaan semmoisista niin kuin jotenkin, kun se on niin kuin se tulee matemaattisista faktoideista, että se on niin kuin silleen vähän eri asia, mutta jos me puhutaan ideoista, että joku keksi yhdistää tämän ja tämän, niin meillä jokaisellahan on täysin ainutlaatuinen inspiraatiokirjasta. Meillä on täysin erilainen kokemus. Me oltiin kaikki eri-ikäisiä, kun isä löi meitä ensimmäisen kerran, tai mitä ikinä elämänkokemuksia meillä onkin, mutta ne tulee eri vaiheissa, eri järjestyksissä ja eri tavalla. Joka tarkoittaa sitä, että meidän maailmankuva on täysin ainutlaatuinen, joka tarkoittaa sitä, että myös meidän ratkaisut annettuihin ongelmiin on ainutlaatuisia. Ja mä oon eniten kiinnostunut ideoista, jotka ei ole ratkaisuja mihinkään olemassa oleviin ongelmiin, vaan ne tuo uusia mahdollisuuksia. Tämähän on esimerkiksi suomalaisessa startup-koulutuksessa, kun sun pitää tehdä dekki, niin sä kerrot, minkä ongelman tämä ratkaisee. Ei tämä välttämättä mitään ongelmaa ratkaise, mutta tämä olisi tosi siisti juttu, tämä auttaisi meitä tekemään asiat erillä tavalla. Mutta et se, että mitä mä olin sanomassa tuosta, oli se, että niin kun mä oon huolissani siitä, että meidän kulttuuri on viimeiset 10 vuotta silleen, niin kun tosi systemaattisesti nostanut ideoiden keksijät erilliseen inhimilliseen, erilliseen porukkaan. Ja sitten meidän kulttuuri on semmoinen, että jos sä saat hyvän idean, niin se kulttuuri on kasvattanut jo siihen, että sä saat hyvän idean ja mietit, että mitkä tämän implikaatio toisi, että jos tämä mun idea toimisi, ei helvetti, tähän muuttaisi näin isoja asioita. Sitten se idea ei voi olla toimiva, koska minä sain sen ja minä en ole erikoisihminen, joten mä en voi keksiä erikoisideaa, että mä laitan sen idean pois. Ja mä pelkään, että ihmiset ei mene edes siihen ideaan asti, kun se kulttuuri on opettanut, että sä et voi keksiä niitä ideoita. Niin tämä liittyen siihen tulevaisuuskuvaan, niin jos me käytetään seuraavat 40 vuotta tai 100 vuotta siihen, että mä sanon, että unohda kaikki, mitä me sanottiin aikaisemmin, sori, että me oltiin väärässä, sulla saattaa sittenkin olla ihmeellisiä ideoita maailmasta, rupea kirjoittamaan ylös. Niin mä ajattelen, että me käytetään tällä hetkellä niin kuin ihan nanoprosentteja meidän innovaatiokyvystä, koska tällä hetkellähän kaikki innovaatiot, mitä meidän aivoista pulpahtaa ulos, ja sä sanot ne ääneen, niin niitä mitataan ensimmäisenä sillä, että kuinka nopeasti ja niin kuin tehokkaasti ne on kaupallistettu. Nimenomaan, ja kaikki ideat, jotka ei mene siihen samaan muottiin, niin pidetään epäkonkreettisista ja abstrakteina ja ja niille naiveja. Naiveja, se on hyvä. Ja sitten niin kuin tietty oikeistolainen ajatushan on vuosia pilkannut sitä, että idea ilman toteutusta ja niin kuin liikemenestystä on täysin arvoton. Fuck it. Jokainen idea muuttaa sitä kuulevan maailman käsityksen siitä, että mikä kaikki on mahdollista, ja se synnyttää uusia ideoita. Ja me ollaan niin kuin opittu dissaamaan toteutumaan. Ja nykyään ideoita. Kaikki meidän ideat on tämmöisiä insestilapsia, jotka niin kuin puhutaan vaan keskenämme. Ja ei, just tämä palataan tähän niin kuin tavallaan identiteettipolitiikkaan jollain tavalla, että niin kuin puhutaan enemmän ja enemmän niin kuin tietyssä kumplan sisällä, jos nimenomaan hyvä, että me puhuttaisiin enemmän niin kuin erilaisten ihmisten kanssa, mikä mä oon hommattu tämän podcastin kautta. Niin. Se on tosi kyllä arvokasta. Se palkitsee aina. Ja sitten ehkä tuohon liittyy yksi semmoinen iso osa niin kuin sitä, miksi mä haen politiikkaa, kun mä katson vaikka vasemmistolaisia ystäviä, niin mä en tiedä, oletteko te tutustunut esimerkiksi tuohon työstä kieltäytyjä liiton jengiin. Se on semmoinen hauska porukka, työstä kieltäytyjä liitto. Okay. Ja niillä on pamfletti, mutta se pamfletti esimerkiksi on täynnä tosi hyviä ideoita. Okay. Mutta että sen ongelma mun mielestä on se, että ne ihmiset ei itse usko siihen, että maailma voi muuttua. Ne on niin turhautunut ja täysin perustellusti mun mielestä, jos katsotaan vaan historian perusteella. Markkinavoimat ja kapitalisti ja niin kuin paha porvari kusee kaiken. As of now, jos katsotaan viime satoja vuosia, niin näin on käynyt. Se on perusteltu ajateltu, että näin tulee tapahtumaan tulevaisuudessakin, mutta tulevaisuushan ei ole historian vanki. Niin mun vähän niin kuin iso syy mennä politiikkaan on se, että joo, mä en ajattele, että mulla on uniikkeja ideoita, mutta mä oon sillä tavalla vammainen, että mä uskon niin, että ne voi tapahtua. Niin. Ja sitä mä näen politiikassa liian vähän. Niin sulla on itseluottamusta enemmän kuin keskiverto suomalaisen. Tai tietämättömyyttä. En mä tiedä, kun mä ajattelen, että se liittyy minuun varsinaisesti, että mulla olisi paremmat keinot tai niin kuin paremmat valmiudet onnistua ideoiden kanssa kuin muilla. Mä ajattelen vaan, että mun supervoima on se, että mä uskon, että se on mahdollista siinä, missä niin moni on menettänyt sen toivon. Ja sitä meillä on tosi paljon niin kuin konditionaalipolitiikkaa, jossa poliitikot puhuu, minkälainen maailman pitäisi olla, mutta ei sitä koskaan sellainen tule äänestä mua siksi, että mä haluaisin, että maailma olisi sellainen. Sun pitää mennä kohta keskustaa. Vau. Wow. Mutta se on niinku yksi pahimmista ehkä mun mielestä tietyllä tavalla tuossa niinku
tai nyt kun on hengannut tuossa politiikkameiningissä, niin kyllä mua on vähän järkyttänyt, mitä se on. Niin kuin ensinnäkin se, että jos miettii näitä paneeleita, niin menee ehkä 1,5–2 minuuttia, että saa niin kuin tietyllä tavalla erotettua itsensä siitä rivistä. Poliitikot puhuu hyvin tietyllä tavalla, ja sitten mä en puhu samalla lailla, niin sitten se niin kuin muuttuu heti. Mutta että noi puoluemeiningit on ihan tosi, tosi crazy. Sillä puoluerahalla saa ihmeellisiä juttuja aikaiseksi, ja siellä toimistoilla on tosi paljon jengejä, joille kaikille riittää tosi paljon tärkeitä tehtäviä. Sitten tilataan flyereita, ja sitten seistää jossain 3 sepällä loskasateessa jakamassa flyereita, jotka menee alta 30 sekunnin roskiin. Tämä oli hyvä puheenvuoro. Mä en kadu, että mä en keskeyttänyt sua, mutta mä en tarkoittanut keskusta puolueeseen. Mä tarkoitan, että sun pitää mennä sinne keskustaan, niin kuin keskustaan Helsinkiin. Mä seuran aikaa tässä. Mä pidän vaan huolta, että sä et myöhästy. Joo. Kyllä mun pitää olla siellä 5:00. 5:00? Joo, varttia vaille suunnilleen. Okei. Okay. Milloin meidän seuraava alkaa? 5:30. Meillä on hyvin aikaa. Meillä on hyvin aikaa. Kyllä me kerätään vielä 1,5 tuntia. Todellakin. Nyt mä katkaisin tämän keskustelun. Mistä me puhuttiin? Politiikasta. Politiikasta, ideoista, siitä, että supervoima voi olla jopa se, että uskoo siihen, että maailman muuttaminen on mahdollista. Niin. Miten me saataisiin enemmän semmoista uskoa? Tämä on vähän niin kuin myös ehkä se syy, miksi mä haen politiikkaan. Että joku kehtaa noin tolleen niin kuin struktuurin ja ennakoitaviin asioihin perustetussa järjestelmässä kehtaa esittää naivia uskoa siitä, että maailmaa voi muuttaa. Mm. Niin sit mä ajattelen, että mun poliittinen projekti on nyt nämä vaalit, sitten katsotaan pääsenkö mä läpi vai en, mutta että mä odotan tuloksia niin kuin seuraavan 0–12 vuoden aikana. Et mä ajattelen, että mun tärkein tehtävä nyt on vain esittää politiikassa sitä, että joku voi puhua asioista näinkin, niin seuraavissa vaaleissa meillä saattaa olla 3 junnua, jotka puhuu niin, että maailmaa oikeasti voidaan muuttaa. Et se on vaan niin kuin sitä esimerkkiajatusta. Ja sitten mä oon ehkä podcastien ja varmaan oman Facebook-seinäni ja joidenkin muiden kautta niin kuin harjoitellut sitä vuosia, että mä oon ääneen esittänyt naiveja kysymyksiä, naiveja ideoita, että tää voisi olla tällainen. Mä en tiedä, ootteko törmännyt siihen, jos te olette vähän googlaillut mun nimeä tai muuta, mutta mä oon puhunut sellaista DEED-ajatuksesta, joka on kysynnän ja tarjonnan avoin tietokanta, joka lyhykäisyydessään se ajatus on se, että rakennetaan että resurssien optimointihan on yksi meidän tulevaisuuden tärkeimmistä haasteista, tai se on yksi tärkeimmistä ratkaisuvaihtoehdoista ilmastonmuutoksia ja niin edelleen. Niin, jos 1500-luvulla oli torit, niin se oli itsestään selvää, että kaupunki järjesti torin, jonne ihmiset sai tulla kauppaamaan palveluitaan. Mutta nyt kun internet tuli, niin me annettiin se kaikki kaupallisille toimijoille. Niin. Suomessa maahanmuuttajalla on auto ja sillä on tyhjää aikaa ja se haluaa ajaa jonkun muun paikasta A-paikkaan B, niin siitä rahasta 26% menee jollekin kalifornialaisille pankkiireille. Ja siinä ei ole mun mielestä mitään järkeä. Ja jos ajatellaan, että yhteiskunnan tehtävä tai yhteiskunnan tahto, varsinkin poliitikkojen tahto, on aina puheissa saada kaikille ihmisille töitä ja mahdollistaa toimeliaisuus ja niin edelleen, niin silti ne modernit torit annetaan yritysten pyöritettäväksi, Airbnb, Walt, Uber, kaikki muu. Niin mun idea, josta mä oon puhunut nytten 5 vuotta, mä oon tehnyt podcasteja, mä oon puhunut sitä varmaan 300 ihmiselle, mä oon kiertänyt TE-keskukset, mä oon kiertänyt kaiken maailman kansanedustaja, yrittänyt vaan tunkea sitä ideaa, että pöllikää, tässä on valmis idea, että pöllikää joku mun idea, mutta kukaan ei ole vielä halunnut pölliä sitä. Ja sitten oli vielä semmoinen, että kun Sarasvuo oli mulla telkkarissa, niin me tehtiin ensin telkkariohjelma, ja sitten me tehtiin aina nettiin pidempiä, ja sitten kun oli lopputekstit, että me jatketaan sitä nettiin, niin sitten mä sanoin, että hei, sä oot ainoa jopa Suomessa, jonka kanssa mä voin tehdä näin, että vaihtaako paikkoja, että tuu sä haastattelijaksi, mä menen haastateltavaksi. Sitten se kysyi, että mitä sä haluat tehdä tulevaisuudessa tämän ohjelman jälkeen, sitten mä sanoin, että mulla on tämmöinen deed. Sitten se kysyi, että mikä tämä deed on, sitten selitin sen, mikä sen deed on. Sitten seuraa semmoinen, se on hieno hetki suomalaisessa TV-historiassa, se löytyy YouTubesta, 20-minuuttinen show, jossa se taklaa mua silleen ilman syndejä pitkin kaukalon laitaa, hyvin väkivaltaisesti, hyökäten vain sitä, että miten tuolla tehdään rahaa? Miten tuolla sun idealla tehdään rahaa? Ja mä oon aivan tosi hämmentynyt siinä tilanteessa, että hetkinen, että mä yritin just selittää, miten pelastetaan yhteiskunnan toimeliaisuus, synnytetään uudet työpaikat, mutta sä haluat tietää, miten tällä tehdään rahaa. Nykyään mä osaisin vastata myös paremmin siihen kysymykseen, miten sillä tehdään rahaa, että jos se halutaan tehdä firman, niin ruvetaan myymään sitä dataa ymmärryksestä, mitä ihmiset haluaa tehdä ja ostaa ja niin kuin liikuttaa. Mutta se oli mulla niin kuin jotenkin todella raadollinen opetus siitä, että miten meidän yhteiskunta mittaa asioita. Ei se, mitä hyötyä siitä on yhteisöllä, vaan se, että miten siitä tehdään rahaa. Ja toi sulkee musta ihan valtavan määrän kehitysmahdollisuuksia pois. Niin se, että sitten nähdään asia näin. Mutta onko ne niin ristiriidassa? Niin mä piti just sanoa, että eikö ne voi elää kuitenkin jossain synergiassa? Että mun maailmassa voi. Niin, että on vapaat markkinat, missä yritykset saa innovoida, mutta sitten myös valtiosta tehdään
innovatiivisempi ja luodaan myös enemmän valtiollisia palveluita, jotka on sitten kaikille yleishyödyllisiä ja fiksuja. Eihän ne sulle pois toisiaan missään maailmassa. Ja tätä keskustelua mä en näe. Niin kuin esimerkiksi niin. Mä juttelin yhden, jota mä pidän tosi tosi fiksuna jätkänä, semmoinen vasemmistolainen ajattelija. Ja mä juttelin sen kanssa, niin kuin, ja se puhuu tosi paljon niin kuin sen angstin ja ahdistuksen kautta, miten paljon sitä ahdistaa niin kuin markkinavoimat ja se, miten asiat toimii. Niin sitten mä sanoin, että kuinka paljon sä oot miettinyt sitä, että miten paljon paremmin vasemmistolaiset ajatukset elää internetin päällä. Et jos esimerkiksi meillä on tämä mantra, niin kuin, jota Suomessakin toistetaan jatkuvasti, että sosialismia on kokeiltu, ei toiminut. Niin on, mutta kokeiltiin vain maailmassa, jossa on puulaatikoita ja pahvikortteja. Sieltä voi kuka tahansa puoluejohtaja mennä ja ottaa nivaskan pahvikortteja ja laittaa taskuun, niin järjestelmästä puuttuu 1,5 miljoonaa. Mutta nyt meillä on blockchain ja avoimet tietokannat, kukaan ei voi ottaa enää. Koko sosialismin ajatus on ihan erilainen 2019 kuin 1979. Se on yhtä altis semmoiselle, että koska hierarkioita syntyy ihan sama, missä sä oot. Joo, mutta kun ne on läpinäkyviä niin. Tänä päivänä. Ja ainahan sosialismi, mun faija opetti mulle jos skidinä. Mä oltiin kristillinen perhe, mä oon kasvanut lestadiolaisessa perheessä, niin iskä sanoi mulle, mä olin tosi skidin, niin iskä sanoi, että joo, sosialismi on kaunis ajatus, mutta se perustuu ajatukseen hyvästä ihmisestä, ja Raamattu opettaa meille, että ihminen on pohjimmiltaan paha. Mm. Ja ihmiset sanoo sosialismista, että joo, kaunis ajatus, mutta ihminen on niin ahne. Että ei siltä tule mitään. Mutta kun se blockchain poistaa sen ahneuden mahdollisuuden, tai ei se poista sitä mahdollisuutta, mutta sitten ihan jälkeen, että ei what up jukki, sitä katoaa rahaa. Mitä sä teet? Ja niin kuin toi ajatus ei ole esimerkiksi tullut. Vasemmisto on ollut täysin hiljaa siitä. Se keskustelumahdollisuus on ollut 15 vuotta tossa, että hei, puhutaanko vasemmistolaisuudesta uudelleen. Niin kuin mun ideaalimaailma on se, että se yhdistää yhdessä tuotettuja peruspalveluita, esimerkiksi työn kohtaaminen. Uberhän on sitä. Mä haluaisin antaa todella vastineen Uberille. Se olisi ensimmäisiä asioita, mitä mä lähtisin ajamaan kansanedustajana. Että, mulla on tämmöinen idea, jonka mä haluaisin toteuttaa, että aivan totta, että se tekee aika monen suomalaisen ja kansainvälisen niin kuin silleen startup-kulttuurin tai jakamistalouteen liittyvän yrityksen toimintavalmiudet ja toimintaympäristön aika paljon haastavammaksi, mutta se edistää toimeliaisuutta ja työtä yhteiskunnassa. Että kumpi on arvokkaampaa, menestyksekkäät yritykset vai se, että mahdollisimman moni voi olla toimelias. Niin mulla on tosi sosialistisia ajatuksia, mutta samaan aikaan mä ajattelen, että ei ole mitään syytä. Se ei ole mitenkään poissulkeva se markkinatalouden ehtojen kanssa. Ja mun mielestä sitä keskustelua käydään ihan liian mustavalkoisesti ylipäänsä. Meillä on ylipäänsä se, että meillä on joku malli, jonka nimi on sosialismi, ja sitten meillä on joku malli, jonka nimi on kapitalismi. Niin. Ja sitten ne on kaksi semmoista niin kuin täysin eri juttua, ja sä et voi olla yhtä eikä toista. Ja sun pitää olla yksi, etkä voi olla toista. Ja sitten siellä voi olla varmaan moni kapitalisti on sitä mieltä, että on paljon fiksuja sosialistisia ideoita ja toisinpäin. Näin uskallan väittää. Mutta että identiteettipolitiikka estää myöskin se, että sä voisit kannattaa nimenomaan. Niitä. Ja tämä pätee kaikkeen. Jos mä oon vegaani, mä en saa syödä kanaa edes kerran, koska heti kaikki osoittaa sormella, että sä oot huono vegaani. No, mutta vitsi, mä haluan olla hyvä tälle planeetalle ja välillä syödä kanaa. Mä ratkaisin sen silleen, että mä oon lihansyöntiä ja lihateollisuutta vastustava lihansyöjä. No nimenomaan. Koska mä ajattelen, että mä oon parempi vihollinen lihansyönnille tai lihateollisuudelle, jos mä oon itse sen asiakas. Oikeasti tekopyhyys on vähän yliarvostettu pahe. Sillä tavalla, että niinku, on mahdotonta olla ihan täysin, niinku, mä en tiedä mikä se antonyymi on. Nuhteeton. Niin, on ihan mahdotonta, mutta kuitenkin ei ole väärin pitää periaatteita pystyssä, vaikka niinku välillä toimisi väärin. Joo, ja sitten kun mä ajattelen että suomalainen lihansyönti on kulttuurista ja järjestelmällistä tietyllä tavalla, niin jos musta tulee kansanedustaja, mun on helpompi tapella lihansyönnin kulttuuria vastaan kuin mä ymmärrän itsenä syyt, miksi mä itse syyn. Niinpä. Niin, mutta se pitäisi poistaa se, että lopettakaa ihmisten syyttäminen siitä, jos ne ei ole täysin johdonmukaisia, ettei te itsekään ole. Eikö ihmiset ole mukaan rationaalisia? tai lopettakaa syyttäminen yleensäkin. No se on myös ihan ok. Niin. Niinpä. Mistä kelasta mun olisi pitänyt ottaa nyt kiinni tästä? Mulla oli joku hyvä. Kyllä te tiedätte, mihin tämä oli menossa. Käyttää tätä vanhaa. Niin. Kyllä te tiedätte, mitä mä olin kysymässä tosi hyvän kysymyksen, että te tiedätte, mikä se oli. Te voitte itse täyttää nämä loppulauseet ja sanoa vielä kysyä viimeisen kysymyksen. Mutta tämä on hyvä, aina kun mä päädyn näihin keskusteluihin, tämä aina tapahtuu, että ruvetaan puhumaan jonkun asian tulevaisuudesta tai tulevaisuudesta laajemmin, niin sitten mut jakaa tosi bipolaarinen olo, joka tulee siitä, että toinen on se, että se on niin valtava turhautuminen, että mä en näe mitään muutosta. Tämä on niin vaan stagnaation kulttuuri, jossa kaikki innovaatiot liittyy nykyisen liiketoiminnan kehittämiseen. Mm. Ja se on se toinen puoli, mutta toisaalta on se, että täällä ei kukaan tee mitään. Täällä on ihan sikana mahdollisuuksia tehdä vaikka mitä. Niin. Ja sitten nämä vaihtelee päivästä toiseen. Ja sitten tämä keskustelu aina tulee kroppaan ihan kierrossa, kun toisaalta on tosi ahdistunut ja toisaalta tosi innoissaan.
Niin, ja tavallaan, jos ajattelee ihan niin kuin tämmöisen yrittäjän näkökulmasta, niin se, että kukaan ei tee näitä asioita, pitäisi olla niin kuin oiva tämmöinen niin kuin insentiivi sille, että hei, mä voisin alkaa niin kuin vaan tyhjästä tekemään tätä. Kukaan muu ei ole niin haastamassa mua, ainakaan vielä. Ja mä voisin olla semmoinen suunnannäyttäjä. Miksei tämmöistä tehdä? Miksei... Palataanko nyt tähän niin, kuin, niin väsyneeseen keskusteluun siitä, että miksi suomalaiset ei ole tämmöisiä tyyppiä, miksi suomalaiset ei ole tämmöisiä. Onko ihmiset vaan semmoisia, että niin kuin, pitääkö meidän hyväksyä epäonnistuminen enemmän, pitääkö meidän niin kuin, hyväksyä semmoinen niin kuin, ajatusten seikkaileminen vähän enemmän, pitäisikö meidän hyväksyä kokeileminen vähän enemmän, tai mitkä nämä haasteet on? No musta tuntuu, että kun silloin muutama viikko sitten, kun oli Sarasvo-puhelu, niin siinä oli toinen asia, joka mulle kristallisoi ehkä tosi paljon niin kuin mun omaa konfliktia jollain tavalla ympäröivää yhteiskuntaa vastaan, kun mä selitin Sarasvuolle jotain siitä, että miten... Niin kuin... Totta hyviä kavereita. No me ollaan, me silloinkin puhuttiin niin kuin melkein tunti, että okay. se innostuu mun asioista, se pitää mua niin kuin hassuna hulluna. Se muun muassa sanoi, että politiikkahan sulle hyvä, että siellähän voi puhua mitä tahansa paskaa. Että eihän siellä jengi ymmärrä, mutta please bro. Mutta niin kuin, että siinä mä ajattelen, että näkyy tosi hyvä semmoinen niin kuin ehkä konflikti, jonka mä oon kokenut jo pitkään niin kuin silleen vallitsevan yhteiskunnan kanssa, kun me puhuttiin ensin sitten innovaatiokulttuurista ja siitä, miten asioiden tuotteistaminen tappaa innovaatiota. Ja sitten me puhuttiin sitä pitkään, mutta se oli varmaan joku 20 minuuttia, mä en muista edes, missä keskustelu oli mennyt siinä välissä, mutta sitten mä päätin jonkun lauseen, että kuitenkin mä ajattelen, että kaikelle ihmistoiminnalle tärkeintä on uuden tuottaminen, uuden luominen ja ongelmien ratkaiseminen. Sitten se oli se, että ei, toi oli hyvin sanottu, tosta mä dikkaan, että pidä tosta kiinni ja puhut tosta paljon, vaikka mä en ole ihan varma, onko se tärkein, mutta että toi on tosi hyvä pointti. Mm. Mä sanoin, että okei, että mikä voi olla tärkeämpi kuin uuden luominen? Niin sitten se, niin kuin, että mulle se tulee evoluutioajatuksesta, että jos 4,2 miljardia sitten merenpohjassa tapahtuu jotain, niin sen jälkeen näyttää siltä, että luonto on vaan tutkinut, mikä kaikki on mahdollista. Mm. Että se on vaan niin kuin, tutkinut niin kuin variaatioita, ja sitten me ollaan tietoinen eläin, niin meillä on niin kuin, eksponentiaalinen mahdollisuus tutkia variaatioita. Mm. Niin sitten mä sanoin, että okei, että mikä sun mielestä on tärkeä? Mä sanoin, että no, esimerkiksi selviäminen, se sanoi. Sitten mä olin sille, että okei, että toi niin kuin kolahdaa mulle, kun musta tuntuu, että elämä selviää joka tapauksessa. Että ihan sama kuinka paskasti me hoidetaan tämä ilmastonmuutos, niin ihmisiäkin jää varmaan joku miljardi jäljellä, mutta vähintään elämänmuotoja jää niin paljon, että vaikka me tuhottaisiin koko ihmislaji, niin 200 miljoonaa vuotta, se on pari hassua niin kuin nyksähdystä tässä isossa skaalassa, niin täällä on joku uusi tietoinen elukka. Mutta että jos ajatellaan vaikka, että se selviäminen on tärkein, niin kuin, että se on tärkein jollekin. Jos sä ajattelet yhteisöä, joka haluaa selvitä, niin sillähän sen todennäköisyys selvitä nousee, tai niin kuin mikä tahansa ryhmä, yritys tai perhe tai yksilö, joka pitää huolta ympäristöstään, jos se laittaa kaiken fokuksensa selviämiseen, niin sen todennäköisyys selvitä itse kasvaa. Mutta jos taas yhteisö laittaa tavoitteekseen uusien asioiden keksimisen ja ongelmien ratkaisemisen, niin se nostaa sen ison ryhmän selviämisen todennäköisyyttä. Ja tässä tulee mulle se kuilu, että jos me mietitään yrityksiä, niin jokainen yritys katsoo huomista päivää, että miten me selvitään. Miten me selvitään ensi vuodesta. Meillä on nämä, meidän logistiikkajärjestelmä on tällainen, me parannetaan tuota, tehdään tuonne järjestelmän muutos ja kaikkea muuta. Ja silloin ne pystyy vuodesta toiseen selviämään. Ja sitten aina välillä annetaan vähän jengille potkua, mutta taas selvittiin. Versus se, että siinä lähettäisiin, niin kuin, että sehän vaatii sen, että se yhteiskunta ympärillä niin kuin sanoo, tai yhteisö ympärillä sanoo, että uuden selviettäminen, uuden tutkiminen on meille kaikista tärkeintä, niin silloin se antaa tietyllä tavalla niin kuin ulkopuolisen kannustuksen kelle tahansa yrittäjälle, että anna mennä vaan, me kaikki tiedetään, että toi on tärkeää, että jos sä epäonnistut, niin me ollaan jollakin tavalla avuksi siinä, että sä epäonnistut, mutta sä teit meille kaikille tärkeää asiaa. Niin toi on ehkä se iso. Ja se, miksi musta tuntuu hyvältä olla politiikassa ajatuksineni, niin jotka tuntuu olevan niin kuin sille valtavirrasta tosi paljon jotenkin erilaisia, on se, että musta tuntuu, että nuoriso ajattelee paljon enemmän näin. Joo. Että niin kuin on hiljainen nuoriso, joka on niin vitun kyllästynyt politiikkaan, että ne ei edes äänestä, mutta niin. Ne tietyllä tavalla ajattelee maailmaa niin. Niin. Ja mä saan myös tosi paljon semmosia niin kuin tosi kivoja palautteita jostain junnoilta jossain Instagramissa, että hei, sä olit meidän koululla puhumassa, että mä en ole ikinä kuullut, että joku puhuu tolleen, tai jotain muuta. Niin. Että, niin kuin, että tää on jotain, mitä jengi ajattelee, mutta sitten kun nuoretkin menee politiikkaan, niin ne helposti rupeaa puhumaan niin kuin politiikassa on puhuttu. Niin. Siellä on pakko puhua silleen. Se on uskottavaa. Niin, tai ainakin nyt on pakko, mutta sit kun se murretaan se illuus, että on muka pakko puhua näin. Siksi mä haaveilen, että mä pääsisin sisään, että mä voisin taas näyttää vaan niin. Sitä, että tässä voi olla eri lailla. Koska tämmöiset niinku sovitut mannerismit ja tämmöiset, niin ne murtuu aika nopeasti, jos sä oikeasti niinku paljastat sen, että niinku, se on oikeasti vaan tämä, niin, mistä tässä on niin. Kyse.
Että on muitakin vaihtoehtoja. Niin, se ei tee sitä politiikan tekemisestä yhtään parempaa, että sä puhut jollain tietyllä tapaa. Niin. Luultavasti niin. Päinvastoin. Niin, mutta siis jotenkin niin kuin psykologisesti tuntuu siltä, että se on vaan semmoista niin kuin in-group signaling jollain tavalla. Että sä niin kuin alitajuntaisesti niin kuin vaan niin kuin signaloit jollekin toisen tyyppi, että mä oon tätä samaa jengiä, että sä voit luottaa muhun. Että se ei ole niin kuin sitä politiikan tekemistä ideatasolla. Joo, ja sitten toi, se, mistä me myös mun mielestä puhutaan politiikan yhteydessä tosi vähän, on se, että politiikkahan on tietynlaista siksi myös, että jokainen yksilö hakee viiteryhmänsä hyväksyntää. Niin, jokainen kansanedustajaehdokas, jokainen puolueaktiivi, jokainen kansanedustaja hakee myös sen oman viiteryhmän, sen meidän jengin, että mä toimin niin kuin meidän jengiltä oletetaan, niin mä vahvistan sitä meidän ryhmäidentiteettiä ja suljen henkilökohtaista luomiskykyä. Niin, vielä arkipäiväisemmin varmaan se, että ei tule kiusallista tilannetta siellä niin kuin kanttiinissa. Niin. Oikeasti. Mä luulen, että tosi paljon ohjautuu tämmöisten niin kuin tosi inhimillisten NS-vikojen kautta tai tämmöisten niin kuin miellyttämisen tarpeen ja yms, käännösi erilaisia niin kuin, tosi inhimillisiä juttuja, mitä niin kuin, ei varmaan tavallisena kansalaisena näe. Nyt me ollaan jo niin pitkällä tämän podcastin uumenissa, että niin tänne kuunnelleet, että vain ne, joita oikeasti kiinnostaa. Kuuntelemaan voi kukaan tätä enää. Äiti ja varmaan ainakin kuuntelee tätä. Moi mutsi. Mutta siis mulla on semmoinen ajatus, mä en ehkä sanoisi tätä vielä joka paikassa ääneen, mutta mulla on semmoinen ajatus, että jos mä pääsen läpi, niin mä eroan puolueesta seuraavana päivänä. RKP:stä. Niin. Okei. Okay. Koska se mun ajatus on sinnekin meidän kuiskailee sille, että onko tämä ok, sitä mä en ole kysynyt niitä. Puolet kansaa, hei mä oon miettinyt ihan samaa, mä en ole tullut sanoa. Mullehan ei voida enää tehdä mitään, koska ehdokasasettelu on lukittu, niin mulla ei ole enää edes mielipiteitä, mitä mulla voisi olla, että mut saataisiin pois listalta. Mutta mun pointti on se, että jos mun pointti on kritisoida puoluepolitiikkaa, niin mä teen sitä parhaiten, jos mä teen sitä puolueiden ulkopuolelta. Niin sit mä niinku, ja se, että se niinku puoluekulttuuri ja tietynlaisten niinku viiteryhmien miellyttäminen ei rupea rajoittaa sitä omaa tekemistä, niin sitten mulla on siinä semmoinen ajatus. Enkä mä halua olla mikään rähisiä, se ei ole se mun pointti. Niinku, tämä ei ole mikään Veltto Virtanen projekti. Ei sekään johon mihinkään. Niin. Kyllä sitä pitää kuitenkin tehdä vähän järjestelmäehdoilla, jos haluaa. Joo, järjestelmäehdoilla, mutta mun mielestä sitten tuon nykyisen järjestelmän ympärillä on valtava iso järjestelmä, jota alikäytetään. No. Että joo. Kansanedustajat esimerkiksi pääsee lehdistöön tosi helposti, jos ne sanoo jotain. Ja sitä käytetään tosi vähän. Jos ja kun, toivottavasti mä oon joskus kansanedustaja, niin mun pointti on se, että mulla on mahdollisuus esittää ideoita julkisesti niin. Tai kritisoida vaikka meidän keskustelukulttuuria. Ja milloin viimeksi on ollut kansanedustaja, joka on kritisoinut puoluejärjestelmää tai kritisoinut kansanedustajien valtaa? Niin. Ei sellaisia vaan ole ollut, ja se olisi vaan tosi tosi freesiä. Niin olisi. Niinpä. Mikä sun, ennen kuin, niin kuin kaikki muutkin laittaa tämän podcastin niin pois, niin mikä sun se äänestysnumero on? Se on sama kuin Kalifornian osavaltion koodi murhalle, eli 187. Siis löytyy... Joko se on oikeus murha tai murhataan nykyinen poliittinen järjestelmä. Joku laittoi, että 187 on koulutusleikkaus. Mutta siis se on upea numero, koska sieltä löytyy rappibiisejä ihan hirveästi, graffitei, tatuointei, vaikka mitä. Siellä on niin kokonainen populaarikulttuuri. Se voi tehdä maailman siisteimmän kampanjan. Ehkä se on jo. Ehkä se on jo. Mä eilen julkaisin vaalivideon ja nettisaitin illalla, molemmat. Julkaisit? Joo. Ja ne on, mitkä ne on? Karlehurtig.fi. Okay. Ja se site, video löytyy toistaiseksi mun omasta Facebook-profiilista, ei vielä politiikka-profiilista, ja sitten Instagramista ja Twitteristä. Mutta siitä tuli tosi hieno mun mielestä, se on tosi vähän epäpolitiikkomainen. Että se koko minuutin vaalivideo on pätkä niinku keskustelusta, jossa mä lausetta aloittaessa, niin en tiedä mihin se loppuu. Että se ei ole niinku suunniteltua puhetta. Ja se mua jotenkin ahdistaa tosi paljon. Jos mä katson vaikka noita ehdokasvideoita, mitä tuolla on, ne ihmiset tuntuu, että ne itsekään enää usko siihen, kun on joutunut niin monta kertaa jankkaan sen harjoitellun. Se on aika mekaanista, se on niin. Totta. Se on semmoista, joku kirjoittanut jotain ja sitten mennään kamera eteen hoitaa pois ja jatketaan. Joo, ja sitten kun pelätään virheitä niin paljon. Joo. Kuunnelkaa Fytycastin vaalipodcast ja siellä on aidompaa meininkiä. Kyllä. Tämä on itse aika kiva tämä sun nettisivu. Täällä on nämä sun kannat, niin voi painaa erilaisia aiheita. Tässä on yhteisö, lihansyönti, päihteet, turkistarhaus, mielenterveys, kaikki tämmöinen. Sitten sulla on niinku lyhyt kiteytys. Joo. Mä yritin, että ne olisi mahdollisimman käytännölliset, että ihminen voi tarkistaa, että haluanko mä äänestää tätä ihmistä. Tämä on kiva. Onko sulla, mutta selitätkö näitä pitemmin, tai pitääkö niinku perehtyä sun niinku podcasteihin tai blogeihin? Tai no en mä hirveästi. Pidemmin ne, niinku mun ehkä haaste tässä vaalikampanjassa on se, että mun isoimmat asiat on liian vaikeita esitettäväksi vaalikampanjan kehyksessä. Okay. Et niinku, et ne,
sitten mun demokratiakelasta, niin me ollaan tehty se mun kaverin kanssa sitä kirjaa viime keväästä lähtien. Me tehdään siis sitä sillä tavalla, että me nauhoitetaan meidän keskustelut ja kirjoitetaan niiden pohjalta. Meillä on 80 tuntia nauhoja. Okei. Niin kuin tässä vaiheessa. Nyt se on vähän aikaa jemmassa, tai niin kuin holdilla, kun tuli nämä vaalit. Ja me ei keretty, se olisi ollut tosi hyvä vaalikirja, mutta me ei vaan millään keretty sitä. Mutta että, kyllä mä ajattelen, että noi ottaa jo kantaa vähän on. Niin kuin niihin kaikkiin asioihin, että turkistarhoissa pystyn näkemään, mitä mieltä mä oon niistä ja miten mä äänestäisin, jos eduskunnassa tulisi se juttu. Mutta sitten mä jotenkin ajattelen niin, että se mun erilainen politiikkous tai erilainen lähestyminen politiikkaan, niin ehkä mulla ei ole hirveästi muuta vaihtoehtoa kuin toivoa, että se tulee rivien välistä. Se on niin hankala esittää asiana. Ja tietenkin se, niin se maailmankuvan se melodia tulee jotenkin läpi siitä, että ne, niin ne detaljit. Ne joo, ja sitten mä oikein... Näin pitkään mainosalalla olleena, niin mä oon lakannut uskomasta mainontaan. Niin. Mä en usko juuri mainontaan, niin sit mä yritän tehdä kaiken poliittisen tekeminen mahdollisimman vähän mainosmaisesti. Mm. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että mä en käytä väitteitä kovin paljon ja mä en niinku... Mun mielestä se on joka tapauksessa on poliitikolta vähän falskia väittää tai luvata jotain, koska ei se ole susta kiinni. Niin. Se on iso vähän klisee tullut niistä vaalilupauksista. Ja ylipäätään tämä, että pidetään tosi vahvasti kiinni omista mielipiteistä ihan lähtökohtaisesti. Se on, niin se on hyvä. Se on poliittinen hyvä olla tosi vahva. Joo. Niin se näyttää tosi heikolta, jos sä häviät jonkun väittelyn tai muutat mielipiteet. Mikä on taas ihan ylösalaisin, jos puhutaan niin tieteellisestä lähestymistä vasta niin. Oikeasti. Joo, poliitikoiltahan me vaaditaan ihan erilaisia asioita kuin tieteilijöiltä. Niin. Mä olin eilen tosi oudossa vaalipaneelissa. Tuolla Oodissa oli nuorten osakesäästäjien liiton vaalipaneeli. Ja mä olin silleen, että okei, kokeillaan, että what up. Onko se rento yleisö? Joo, se... Ei tarvitse sanoa mitään. Okei, oli tosi rento. siinä sähköpostissa, jossa kutsuttiin, niin sanottiin, että puhutaan työstä ja toimeentulosta ja myös säästämisestä ja sijoittamisesta ja niin edelleen. Mutta se koko vaalipaneeli oli semmoisia niin kuin puolen desimaalin niin kuin semmoisia yksityiskohtakysymyksiä johonkin sijoittamiseen. Et mitä mieltä olet tällaista ja tällaista sijoituskuoresta? Ja nyt on ehdotettu, että tämä sijoitusluokka siirtyy ALV:n piiriin. Mitä mieltä olette tästä? Niin koko paneeli meni melkein siihen. Mä sanoin, että toi kuulosti tosi fiksulta, mitä toi jätkä sanoi. Mulla ei ole tähän sen syvempää mielipidettä. Ja sitten joihinkin, niin kuin, että se on se mun rehellinen vastaus, että okei, onpa vaikea kysymys, että jos mä olisin kansanedustaja, mä soittaisin tolle jäbälle ja kysyisin lisää. Niin, miksei tää ole paras vastaus, minkä sä voit antaa tommosiin kysymyksiin, missä oikeasti ei tiedä? Miksi pitää alkaa jaarittelemaan? Koska ihmiset elää se olet. Ja sitten on tosi paljon, mä oon kohdannut sitä, että jengi haluaa kuulostaa pätevältä, mutta sitten ne jää sille juontajallekin, ettei niillä ollut siinä vastauksessa mitään sanottavaa. Mutta ne vaan haluaa kuulostaa poliitikolta. Niin. Se on tosi kuumottava, miten kuristava se kulttuuri on. Kysytäänkö meidän viimeinen kysymys? Tämä meidän vakiokysymys. Niin, vakiokysymys. Koska mielikuvitus loppuu. Tämä on tosi hyvä. Joo. Jaksa. Hei, kerro yksi iso unelma vielä maailmalle. Tai Suomelle. Tai Suomelle. Ei tarvitse olla isoin tai mikään, mutta iso juttu. Henkilökohtainen vai muuten? Joo. Tärkeä asia Suomelle ja miksi haluat? No okei, mä sanon nopeasti henkilökohtaisesti. Mä haluan ikävuosina, nyt musta tuntuu siltä, mä en kadu, tai niin kuin kadu sanojani, jos näin ei tapahdu, tai mä keksin paremman unelman. Sä voit muuttaa mielipiteitä. Niin, mutta nyt mä haaveilen siitä, että noin ikävuosina 42-48, niin mä oon kansainvälinen vuoritutkija ja valokuvaaja. Että mä matkustan erilaisten vuorten luo, ja sit mä ihailen niiden jylhyyttä, ja sit mä kiipään niiden päälle. Okay, tää on nice. Niinku siis se. Kostaako hyvä? Ja mä oon varmaan paras henkilökohtainen unelma tähän mennessä. Mä oon siis harjoittanut sitä viimeisen 2 kuukautta sillä tavalla, että mä oon valehtelematta noin 90-100 tuntia katsonut YouTubesta erilaisia vuoristovideoita. Mä siis osaan pakata laukut, ja mä osaan tehdä niin vitusti asioita vuorilla jo nyt, mut sit mä oon kattonut vapaalaskuvideoita ja kiipeilyvideoita. Ja muut tekee vaalikampanjaa, saatat rennosti. Siis oikeasti se määrä, mitä jengi tekee vaalikampanjaa, on vaan siksi, että sitä on aina tehty niin ja polttaa itteensä loppuun, on ihan sairasta. Joo. Mä teen varmaan 15% siitä duunista, mitä jengi tekee tuolla. Ja musta tuntuu, että mulla on ihan samanlaiset mahdollisuudet. Mutta toi on niinku se, mutta jos ajatellaan isoin haave, mikä mulla on tulevaisuudelle ja vaikka Suomen tulevaisuudelle, on, niinku tää tulee vähän henkilökohtaisesta kulmasta, mutta mä pidän itseäni silleen niinku vastuullisena ja verrattain fiksuna aikuisena, että mä en usko, että mä oon aivan niin kuin silleen ihan Looney Tunes, että sen verran on tullut todisteita maailmasta, että mä en voi olla ihan täysin hullu, mutta mä oon 4 vuotta nyt tutkinut sitä mun demokratiamallia, jota mä aloin kehittämään silloin joskus 4 vuotta sitten, ja mä en ole löytänyt siitä vielä merkittäviä valuvikoja, niin kyllä mun suurin... Se on tämä deed.
No se pohjautui siihen Deediin, kun Deed on niin kuin tietokanta, jossa missä tahansa kysyntä ja tarve voi kohdata. Ja sitten kun mä aloitin tämän Mars-harjoituksen itselleni, että okei, että mä unohdan kaiken, mitä demokratiasta on ikinä keksitty tai puhuttu, jos mulle tulisi tehtäväksi. Mä oon tehnyt aika paljon niin kuin tietokantaostamista ja järjestelmäostamista, ja mä oon ollut koodauksen kanssa aika paljon tekemistä. Mulla on niin kuin hyvät valmiudet palveluiden suunnittelemiseen. Mm. Niin sitten mä olin silleen, että okei, että mut on joku tämmöinen perhosten juttu, kärpästen herra-tyyppinen saaritilanne, ja sitten mulle on sanottu, että okei, että me muut mennään rakentamaan majoja, sun pitää keksiä uusi demokratiamalli. Mm. Ja sitten mä oon tuijottanut vitusti kattoon iltaisin ja miettinyt, miten se demokratiamalli toimisi. Ja nyt mä oon selittänyt sitä aika paljon muuta, ja se mun kaveri Juho, jonka kanssa me ollaan tehty kirjaa, on tentannut multa sitä 80 tuntia, ja musta tuntuu, että mä en löydä siitä enää silleen niin kuin vakavia valuvirheitä, tai jos löydän, niin sit mä aina löydän niihin myös kiertotien. Niin kyllä mun haave on, että sen ei tarvi olla se mun idea, jonka suomalaiset sisäistää, mutta että suomalaiset sisäistäis sen, että tämä meidän demokratiamalli ei ole mikään kiveen hakattu. Se on meidän keksimä järjestelmä. Olof Palme on sanonut hienosti, että kaikki mitä me nähdään on meidän rakentama, joten me voidaan myös tehdä kaikki uusiksi. Että niin kuin, se on mun suurin haave, koska meillä on niin paljon maailmassa niin kuin angstia ja vihaa ja semmoista niin kuin ihmisryhmiä osoittelua ja semmoista pettymystä ihmiseen eläimenä ja kaikkea muuta, jotka perustuu vain ja ainoastaan siihen, että meidän hallintajärjestelmä perustuu kilpailuun, erilaisten ryhmien väliseen kilpailuun, josta syntyy hirveästi kaikkea ihmiskuvan niin kuin vääristymistä ja kaikkea muuta. Niin kyllä mun suurin haave on, että me opitaan kyseenalaistamaan se, että hetkinen, meidän demokratia voi olla jotain muuta, ja sitten nähdään siitä tulevat kaikki upeudet, mitä mä itse kuvittelen, että sit tulee. Voiko tähän perehtyä tähän malliin jossain? No, kun se on ollut niin vaikea moni, mutta kyllä siihen voi perehtyä sillä tavalla, että istuttaa mut alas ja juttelee 3 tuntia, niin se auttaa aika paljon. Okay. Et siinä on niin kuin aika paljon, me voidaan, jos se haluatte, niin me voidaan tehdä siitä vaikka toinen jakso joskus. Joo, mutta että niin kuin, se kirja on tosi hyvä siihen, että mä uskon, että siinä me pystytään selittämään sitä aika paljon. Sitten on pari kaveria, joiden kanssa mä oon yrittänyt piirtää sitä niin kuin silleen wireframeiksi, mutta se ei ole vielä hirveän pitkällä se harjoitus, että vaalit on vienyt sitä aikaa. Mutta lyhyt vastaus on, että ei voi vielä kunnolla. Lyhykäisyydessään. Kun mä oon selittänyt sitä muille ihmisille, jotka on tutkinut niin kuin olemassa olevia järjestelmiä, niin se menee jonkun verran päällekkäin semmoisen kuin delegative demokrasin kanssa, joka on joku liike, joka on olemassa, mutta että sitten siihen tulee niin kuin muita juttuja, kun mä oon miettinyt sitä silleen tyhjiössä. Okei. Niin. Ei, tää on tullekin. Hei, tuon kiitokset. Joo, hei, kiitos. Suurkiitos vierailusta, oli tosi, tosi mielenkiintoista, hauskaa jutella. Pitäkää tulevaisuuden lippua yllä. Me pidetään. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Kiitti kaikille kuuntelijoille, yhteistyökumppaneille ja FutuCastin koko tiimille. Isak Raution ja William von der Baalinen lisäksi, Isak Raution minä, tiimiin kuuluu tuotantovastaava Samuel Happonen ja media vastaava Tuomas Lundström. Ja kiitos Niko Noanalle tästä upeasta tunnaribiisistä, joka on mukana Lululandissä. Seuratkaa mitä somessa nimimerkillä FutuCast, millä tahansa podcast-alustalla ja niin ja saa arvostella. Mielellään. Thanks. Moi moi.